No niin, tervetuloa tähän työmiehen tuumaustuntiin, joka on nyt tällä kertaa sitten tällä puheenjohtaja ehdokas vaalikiertueen viimeinen etappi paikka tämä Helsinki. Tänään on ollut puolustusvoimaan lippupäivä ja ruuhkaa on ollut kovasti ja sieltä on kuulemma vielä tulossa porukkaa sen ruuhkan läpi. Hieno päivä silloin, kun vietetään aina Suomen puolustusvoimain lippupäivää. Tervetuloa kaikki te, jotka seuraatte netistä tätä. Tervetuloa kaikki täällä paikalla olevat yleisö sekä toimittajat. Ja tervetuloa nyt sitten Järviradio, jota odottelimme myös tässä, eli kaikki ne tuhannet, jopa kymmenet tuhannet Järviradion kuuntelijat. Olette tervetulleet tähän viimeiseen tenttiin. Tähänkin aamuun heräsimme raakalaismaisen terroriteko-uutiseen. Nyt taas kerran Lontoossa. Eiköhän ole aika ryhtyä puhumaan niin kuin asiat on, niin EU:ssa kuin Suomessa. Näin ei voi jatkua. Nyt tarvitaan pikaisia, nopeita ja jämäriä päätöksiä, joilla voidaan torjua tällaiset uskonnollis-ideologiset teot. Me perussuomalaiset olemme yrittäneet avata Suomessa tätäkin keskustelua. Seurauksena on ollut erittäin raju rasismivyöry syytökset aina käräjäoikeuksia myöten. Hyvät ystävät, perussuomalaiset ovat olleet ja tulevat olemaan aina todellinen vaihtoehto muille puolueille. Vastoin tiedotusvälineiden gallup-väittämiä pidämme edelleen työväenpuolueen ykköspaikkaa. Työväestön osuus kannattajissamme on peräti 41%. SDP:llä ja vasureilla, jotka kehuvat olevansa varsinaisia työväenpuolueita, on vain 39% kannattajista työväestöön kuuluvaa. Samassa taloustutkimuksen aineistosta selviää, että kannattajapotentiaalimme on jopa 22%. Eli ne, jotka äänestivät meitä 2011 ja 2015 vaaleissa, eivät ole siirtyneet mihinkään toisen puolueen kotiin, vaan ovat nyt meidän porstuassa. He odottavat Jyväskylän puoluekokousta. Arvoisat puheenjohtajaehdokkaat, teihin kohdistuu nyt perussuomalaisen puoluekodin porstuassa olevien katseet. Avatkaa heille politiikamme kautta ovi kammariimme ja sitä kautta rakentamaamme 2019 vaaleissa perussuomalaisista pääministeripuolue. Muistakaa, menestyksemme yhtenä avaimena on ollut toimintamme yksi perusmotto. Ensin suomalainen työ ja yrittäminen, jos sitten aikaa ja rahaa jää, niin maailman parantaminen. Arvoisat puheenjohtajaehdokkaat, ette tänäänkään pääse helpolla, vaikka me olemme vaan Purran Riikan kanssa kahdestaan tätä grillaamassa yleisöllä ja siellä mukana olevilla toimittajilla, jotka toivottavasti eivät kainostele, vaan esittävät nyt kysymyksiä tässä koko seurakunnan edessä. Pitävät kyllä teidät varpaillanne. Käynnistämme nyt paneelimme suorilla kysymyspattereilla ja aloitetaan nyt tämän aamun tilanteesta. Pyydän teiltä lyhyitä, selkeitä vastauksia siihen, miten tällaiset terroriteot voidaan estää. Mitkä ovat ne konkreettiset toimet, joilla pystytään tämmöinen väkivalta lopettamaan Euroopan rajojen sisäpuolella ja toivottavasti muuallakin länsimaassa. Kuka haluaa aloittaa? Sampo. Kiitoksia. Tämä on jo vähintäänkin toinen terrori-isku pelkästään tämän meidän puheenjohtajakiertojen aikana. Kyllä tämä sanattomaksi vetää, että näitä tapahtuu käytännössä viikoittain ympäri Eurooppaa, mutta esitän silti jälleen näitä toimenpiteitä, mitä tulisi ryhtyä päättävästi suorittamaan.
Ensimmäinen se niin kuin koko tämän niin kuin kysymyksen asettelun kannalta keskeinen asia on hallittu maahanmuutto. Meidän täytyy olla tilanne aina hallinnassa maahanmuuton suhteen ja maahanmuuttopolitiikan suhteen, ihan niin kuin muunkin politiikan. Ja se sisältää myös tämän tehokkaan maasta poistamisen siinä tilanteessa, kun esimerkiksi turvapaikanhakija on saanut kielteisen turvapaikkapäätöksen, ettei maahan jää laittomia maahanmuuttajia ja muuten tuntemattomia ja yksilöitä, jotka toimii sitten mahdollisimman paljonkin haluavat toimia nimenomaan viranomaisten tietämättömissä. Sitten meillä on tietysti turvattava supon ja ylipäänsä poliisin resurssit. Meidän täytyy olla tehokas tiedustelussa. Tästä hallitus onkin tehnyt hyvää uutta lainsäädäntöä. Meillä on oltava kansainvälistä yhteistyötä tiedusteluviranomaisten ja ylipäänsä viranomaisten välillä. Meidän on ennaltaehkäistävä kaikenlaista vihan kiihottamista meidän omien rajojen sisällä. Esimerkiksi on ehdottanut, että muslimiyhteisöjen ulkomaisen rahoituksen kieltämistä olisi tutkittava. Ja tietenkin me olemme kaikki sitten osa tätä meidän yhteisöä ja meidän kaikkien on oltava valppaina kaikissa tilanteissa ja yritettävä tuoda kortemme kekoon, jos näemme jotain epäilyttävää tai muuten, niin tuodaan se esiin. Mutta sen haluan lopuksi todeta, että meidän on hyvin vaikea saavuttaa sellainen täysin riskitön tilanne. Se on lähes mahdotonta. Vera. Joo, rikolliset ei tunne rajoja ja vaadin kyllä sitä, että kaikki tänne Suomeen tulevat ulkomaalaiset, niin kyllä heidän pitää sitoutua noudattamaan länsimaisia arvojamme. Vetovoimatekijät pois, että tänne ei kannata tulla muussa mielessä kuin asiallisessa mielessä. Kovat rangaistukset myös niille, ketkä sympatiseeraa tällaisia terroristi-iskuja tai muuta ääriainesta. Ja ministeri mainitsikin noista tiedustelulainsäädännöstä, ja tässä yhteydessä mä huomauttaisin sitä, mitä aikaisemminkin on ajatellut, että kyllä meidän lainsäädännön pitäisi antaa mahdollistaa se, että tarvittaessa tietyissä tilanteissa meillä olisi myös mahdollisuus siihen massavalvontaan. Mä tiedän, että on semmoinen kipeä aihe jo monillekin, mutta että se mahdollisuus pitää olla, että lainsäädäntö ei ole sitten joka kun todellinen tarve tulee. Rikosten torjunta EU:n kanssa. Tässä mä oon niin itse tuonut sitä aikaisemminkin esille sitä, että kun puhutaan tätä EU:n jäsenyyttä ja näin poispäin, mutta pitää muistaa, että yksi osa-alue, missä me jo nyt tehdään ja jatkossakin tarvitsee tehdä, niin EU:n kuin sitten muidenkin kansainvälisten toimijoiden kanssa, niin rikosten torjunnassa yhteistyötä. Riku. Eurooppa saa nyt, mitä se on tilannut. Ollaan tilattu unelma, unelma alkaa realisoitumaan, se on realisoitunut pitkän aikaa ja kiihtyy vaan, ellei me nyt ryhdy koviin toimiin. Kyse on yksinkertaisesti Euroopan siivoamisesta. Tänne tulleet maasta ulos yksinkertaisesti, siihen ei ole mitään sitä, että onko palautussopimusta tai ei, sitä ei kysytä. Ei heiltä ole kysytty, tai meiltä ole kysytty, että onko tänne lupa tulla. Ja nyt tässä viime aikoina oli uutisissa, että ulkomaalaisvalvontaa ruvetaan selvittämään poliisin toimesta, onko se laillista. Se on laillista ja piste, sitä pitää kiristää, lisää resursseja siihen. Lopetetaan suomalaisten nettikyttääminen, jos joku käyttää väärää sanaa, niin päätyy käräjille. Siirretään ne resurssit pelkästään tänne tulleiden valvontaan. Ellei muuta, niin pannaan ne nilkkapanta, tiedetään, missä ne mennään. Tämä menee. Kiitoksia. Leena. Joo, kiitos. Tässä on ollut erittäin hyviä puheenvuoroja ja itsekin huolestuneena seuraan tätä tilannetta ja jotenkin tuntuu, että tämä alkaa olla niin kuin tämmöinen normaali tilanne, että näitä iskuja tulee jatkuvasti ja täytyy niin kuin tuosta sanoa lyhyesti ottaa tuosta Rikun kommentista kiinni, että se on mennyt vähän oudoksi tämä ilmapiiri, että kriittisestä keskustelusta on tullut hyvin helposti sellaista, että nimitetään rasistiksi tai fasistiksi, että ei enää haluta käydä sitä keskustelua. Ja itse koen niin, että jos ihmiselle jää se mahdollisuus keskustella ja tuoda omia mielipiteitään, niin se purkautuu pahana olona ja siitä tulee monenlaista ongelmaa. Mutta jos menee tähän terrorismin ehkäisemiseen, niin kyllä yksi tärkeimpiä on tiedustelutoiminta. Ja itse olen
valmis vakavissa rikoksissa, joihin terrorismin suunnittelu ja terroristiteot kuuluvat, rajoittamaan ihmisten vapaata liikkuvuutta ja myös antamaan työkaluja siihen, että voidaan laajamittaisestikin tiedustella silloin, kun on näin vakavista rikoksista kysymys. Katson, että perusoikeuksina muiden vapaa oleminen yhteiskunnassa ja normaali elämä on tärkeämpi arvo kuin se, että mietimme jatkuvasti sitä, että mikä tämän terroristin tekijän tai terrorismin epäilyn oikeussuoja jatkuvasti on. Itse punnitsen tätä näin. Joku voi tietysti ajatella, että olenpa minä nyt kamala lakimies, kun minä näin ajattelen, mutta katson, että ihmisoikeudet ja oikeudet on ylipäätään luotu meidän ihmisten suojaksi, jotka haluavat elää tavallista elämää, liikkua ja olla vapaasti. Se ei saa olla työkalu niille ihmisille, jotka haluavat vahingoittaa meidän muiden vapaata olemista. Täällä todettiin myös, että pitää olla tietysti riittävät resurssit, ja ongelmia ovat juuri tämä laiton maahanmuutto ja kaikenlaiset mahdollisuudet esimerkiksi kansan kiihottamiselle tietyissä paikoissa, ja mitä tuossa Sampokin mainitsi tästä moskeijasta, tätä ei tule kannustaa. Tämä on hyvin laaja kysymys, mutta itse olen näissä melko tiukka. Jussi. Niin, kaikki tahot ovat varmasti taas tämän iskun jälkeen sitä mieltä, että näin ei saa jatkua, mutta tosiasia on, että kyllä se jatkuu juuri tällaisena. Terrorismi Euroopassa tänä päivänä versoo tietyistä islamin tulkinnoista. Vaikka suurin osa Euroopassa asuvista muslimeista ei ole terroristeja, niin nämä kyseiset islamin tulkinnat ovat erittäin laajalle levinneitä länsi-eurooppalaisissa muslimiyhteisöissä. Viranomaisia on mielestäni turha syyttää tästä tilanteesta, koska mikään poliisivaltio ei pysty estämään jokaista iskua tilanteessa, jossa yhä useammin iskun tekijä on yksittäinen itsensä inspiroinut tekijä, joka käyttää helposti saatavilla olevia välineitä, kuten ajoneuvoja tai veitsiä. Maahanmuutto on tietysti osa ongelmaa, ja tiukempi maahanmuuttopolitiikka, hallitumpi maahanmuutto on avainasemassa, mutta pitää myös muistaa se, että suuri osa viimeisen 10 vuoden terrori-iskujen tekijöistä on ollut Euroopassa syntyneitä toisen polven maahanmuuttajia, joten ongelma on paljon laajempi, vahinko on jo tapahtunut. Mitä pitäisi tehdä? Kansalaisuuslakeja pitäisi kiristää. Mikään kansainvälinen lainsäädäntö tai sopimusjärjestelmä ei estä Suomea peruuttamasta jo myönnettyjä kansalaisuuksia, jos on ilmeistä, että henkilö käy sotaa sitä yhteiskuntaa vastaan, jossa hän elää. Yksinkertaisia ratkaisuja ei ole, mutta tietysti, kuten tässä on tullut jo esille, niin maahanmuuttopolitiikka on avainasemassa ja se pitää pohtia kokonaan uudelleen. Tällä hetkellä ei ole riittäviä pelotteita niille ihmisille, jotka suoraan tai epäsuorasti tukevat terroristista toimintaa ja islamilaista radikalismia. No niin, vielä kommentti. Lyhyt yhteenveto vaan tästä, että se on todella on korkea aika ymmärtää, että maahanmuutto on mitä suurimmassa määrin myös turvallisuuskysymys. Sitä pitää tarkastaa myös turvallisuusnäkökulmasta, aivan samoin kuin esimerkiksi tämä Helsingissä paikallinen suurmoskeja-kysymys on myös hyvin pitkälti turvallisuuskysymys, ja minä hänen itsestä suurmoskeja siis kannata. Ja se, ennen kaikkea, kun sanomme tässä jokainen, että riskittömään tilaan on vaikea päästä, se ei tarkoita tietenkään sitä, että me koskaan antautuisimme terrorismin edessä, vaan se taistelu jatkuu entistä päättäväisempänä, ja he eivät koskaan tule saavuttamaan tällä mitään, mitä tavoittelevat, vaan me pidämme kiinni näistä länsimaista arvoista. Me annetaan jatkossakin teille välillä kommentteja, mutta se ei tarkoita uutta puheenvuoroa. Se on sitten vain lyhyt yhden virkkeen juttu. Vielä tähän palatakseni sen verran, kysyn teiltä arviota, kun paljon on sanottu, että Suomi on ollut ja säästynyt näistä. Mikä teidän arvio on, onko vuoden sisällä mahdollista, että myös Suomessa kohdataan tämmöinen vastaavanlainen raakalainen terroriteko? Nyt ei puheenvuoroja, vaan käsi pystyy, jotka ovat sitä mieltä. No niin, kaikki on, eli varuillaan pitää olla. Sitten toinen, joka on viime aikoina paljon kuohuttanut asiaa, on se, että Yhdysvaltain uusi presidentti Trump onkin ruvennut pitämään kiinni vaalilupauksistaan.
vaikka kaikki sanoivat, että ei hän niitä voi pitää eikä hän varmaan pidäkään, vaan on vaalilupauksia. Eli Yhdysvallat vetäytyy nyt Pariisin ilmastosopimuksesta. Ja nyt mä pyydän, että teillä on siellä jokaisella, siellä teidän mapissa on tussi ja sitten paperia, niin seuraavaan kysymykseen haluan yhden luvun teiltä sen asian suhteen, mitä nyt sitten jatkamme tästä ilmastosopimuksesta. Suomea on paljon puhuttu ja täällä puhuttu paljon siitä, että meidän pitää osallistua voimakkaasti tähän hommaan. Mutta leikitään sellainen tilanne, että Suomesta sammutetaan kaikki valot, pistetään tuotanto poikki ja liikenne kokonaan poikki. Eli pimeäksi tämä maa. Kuinka paljon maailman CO2-päästöt sitten putoisivat? Eli mikä on Suomen osuus maapallon CO2-päästöstä? Kirjoittakaa lukusi. Prosentteina. Saa sanoa molempinakin, jos haluaa. Joko kaikki on valmiina? Okei, no niin. 0, eli 16 promillea, 2 promillea, 2 promillea, 3 promillea. Ja mikä Terho on? 0,4. Eli joo, okei. Eli tässä täytyy nyt kultamitali antaa Jussille. Se on juuri 16 promillea. Kesäkuinen karvalakki päässä demarit ja vihreät lähtivät heti esimerkiksi kyselytunnilla vaatimaan, että Suomen ja EU:n vastuita on lisättävä ja rajusti. Meidän on otettava vastuun siitä, mitä Trump vaalilupauksessa kautta lupasi. Pariisin ilmastopoliittisen sopimuksen niin kuin ratifiointi oli hyvin eriskummallinen Euroopassa, ja se vaati taakan jaon ennen kuin kaikki EU-maat ottivat ja allekirjoittivat sen. Ja sen seurauksena Suomelle tuli 39% päästövähennystavoite. Kun taas Euroopan suurimmat päästöt ilmoille laskevat Puola 7 ja Romania 2. Kysynkin teiltä, että kun teistä tulee puheenjohtaja, niin miten te suhtaudutte siihen? Haluatteko te kiristää edelleen omia tavoitteita, EU:n ja Suomen tavoitteita, ja laittaa lisää euroja ilmastorahastoon? Ja mitä mieltä olette tai miten kommentoisitte Trumpin linjauksia? Ja lähdetäänkö liikkeelle siitä henkilöstä, joka osasi parhaimmin tämän numerosarjan? Ole hyvä. No kiitos. Nyt tuli hyvin monitahoinen kysymys. Ilmastotavoitteiden tietysti pitää olla kunnianhimoisia, mutta ne eivät saa olla sellaisia, että ne aiheuttavat tuotannon siirtymistä maihin, jotka eivät osallistu taakan jakamiseen. Ja se taakanjakomalli, jolla Euroopan unioni on sitoutunut Pariisin sopimukseen, on Suomen kannalta epäoikeudenmukainen, koska se ei palkitse niitä maita, jotka ovat jo tehneet paljon omien päästöjensä vähentämiseksi. Ja käytännössä ne maat, jotka eivät ole tehneet mitään, pääsevät vapaamatkustajina jatkossakin olemaan tekemättä mitään. Siis seuraus siitä, että taakanjakomalli ei ole reilu ja että se on joissakin maissa liian kunnianhimoinen, on yksinkertaisesti se, että tuotanto siirtyy jonnekin muualle ja kokonaisuus kärsii. Niin, tämän ihmeellisimmin en osaa tähän kysymykseen nyt vastata. Kiitoksia. Ja Leena. No, mitä itse niin kuin EU:ta on tässä seurannut, niin jotenkin tuntuu, että EU:ssa aina ne, jotka tekevät asiat hyvin jo itsekin, saavat sitten tehdä sen toistenkin puolessa, että EU:ssa on liikaa tätä vapaamatkustamista. Jos nyt ajatellaan, otetaan esimerkiksi tämä ihan lyhyesti tässä sivuraiteille tämä Kreikka ja tämä järjestelmä, joka ei pitänyt olla edes
perussopimuksen mukaan mahdollista lähteä mitään julkisia talouksia euron poinkittämiseksi vahvistamaan. Eli meillä on sellainen järjestelmä, että ne muut, ketkä on kunnollisia, ne tekevät aina muidenkin työn. Itse en missään tapauksessa ole valmis lisäämään Suomen taakkaa, vaan nimenomaan edellytän, niin kuin mainitsit kysyjä tässä Puolalta ja Romanialta, heiltä niitä toimenpiteitä. Kyselytunnilla olisin itse kysynyt Sipilältä, en saanut kysymysvuoroa sitä, kun hän sanoi, että nyt toimimme Kiinan kanssa ja sitten EU:n tulee tehdä enemmän. Olisin kysynyt, että mitä Sipilä tarkoittaa tällä tehdä enemmän, että ei kai hän nyt vaan väläyttele sitä, että Suomi tekee enemmän. Että missään tapauksessa meillä ei ole varaa vaarantaa meidän kilpailukykyä ja meidän tämänhetkistä talouden kasvua. Me emme ole, niin kuin tästä näistä promilleluvuista käy ilmi, todellakaan se ongelma. Muistaakseni USA:ssa lähentelee 20% koko maailman hiilidioksidipäästöistä. Siinä on monta seikkaa koko tässä ympäristöpolitiikassa. Siinä on teollisuutta ja sademetsien hakkausta ja ruoantuotantoa ja tämän tyyppisiä asioita, johon liittyy myös maapallon liiallinen väestön kasvu. Ja EU:ssa ei ole ymmärretty missään vaiheessa Suomen metsiä, eikä sitä, että ne toimivat runsaina hiilinieluina. Meillähän metsien kasvu on viime vuosina saatu, muistaakseni puolella, se kasvu kiihtymään. Siellä lähdetään enemmän siitä suojeluperiaatteesta, kun taas toisaalta me olemme laskeneet sen, että puuta pystytään käyttämään. Lisäksi me voisimme viedä enemmän teknologiaa muun muassa Afrikan maihin. Meillä on erittäin kehittynyttä puhtaiden energiamuotojen tutkimus ja tieto, ja me voitaisiin siitä saada vientituotetta esimerkiksi Afrikan maihin, jossa talous kasvaa, mutta heille ei ole mitä ostaa. Kiitos. No nyt minulla aika meni. Riku. Niin, jos Suomen päästöt on 16%, niin se on yhtä tyhjän kanssa. Eli ongelma aiheuttaa EU. Miksi me juostaan sen mukaan, mitä Brysseli sanoo? Me lähdetään sieltä kiitämään, ollaan tyytyväisiä. Samassa me voidaan irtaantua tästä Pariisin ympäristösopimuksesta, koska se on meille pelkästään haitta. Kärsiköön ne, ja siivotkoon ne päästönsä, jotka niitä aiheuttaa, Venäjä, Kiina, USA, jne. Se ei ole Suomen ongelma, koska Suomen päästökiintiö on muutenkin niin pieni kuin olla, ja voi täällä yhdestäkään suuremman tehtaan piipussa tule mitään muuta kuin vesihöyryä. Niin mikä siinä on ongelma? Meidän pitäisi oikeasti alkaa käyttämään aitoja oikeasti uusiutuvia energiamuotoja. Lähdetään vaikka puun poltosta liikkeelle, mutta kun EUlla tuntuu olevan ongelma sekin, että sauna lämpee puulla eikä sähköllä. Mistä me tehdään se sähkö? No se tehdään sitten taas jollain käsittämättömällä ylituetulla muodolla, kun sekin voitaisiin tuottaa yksinkertaisesti kotimaisilla raaka-aineilla. Veera. No, ilmastonmuutos on tosiasia ja mä näen, että Suomessa me voidaan parhaiten hillitä sitä moninkertaistamalla puurakentamisen. Ja sillä samalla sitten me voidaan vastata näihin ongelmiin, mitkä on vähintään kansanterveydellisiä ja sitten kansantaloudellisiakin sitä, että on niin paljon niitä homekouluja ja päiväkoteja ja niin poispäin. Niin ja kun tiedetään se, että tällaisissa puuhirsirakennuksissa sitten on vähemmän näitä ongelmia, jos ne on rakennettu oikein ja laadukkaasti. Trumpi. Itse kuulun tähän Euroopan ja Aasian parlamentaarikkokokoukseen. Olen siinä varapuheenjohtajana. Oltiin Pekkarisen kanssa tuolla Kiinassa. Tavattiin se varapuhemies ja keskusteltiin tästäkin aiheesta. Ja heillähän on nyt, he näkevät sen jo taloudellisesti, Kiinan kansantaloudellisesti tärkeänä asiana se, että puhutaan vihreästä taloudesta ja puututaan tosiaan niihin ilmastonmuutokseen, koska ihmiset ei vaan kerta kaikkiaan voi työskennellä ja on aikoja, että ne ei näe pitkiä aikoja kirkasta sinistä taivasta. Ja jos kansa sairastuu, niin se on myöskin taloudellisesti huono asia. Ja oletko sen takia kiristämään? Oletko valmis kiristämään? Niin kuin Suomen osalta. Suomen ja EU:n osalta. Mä sanon, että niin kuin sanon, että olen valmis moninkertaistamaan suomalaista puurakentamista, mutta se pitää muistaa, että suomalaiset olosuhteet huomioon ottaen esimerkiksi nämä energiatehokkuusvaatimukset on täysin ristiriidassa sitten tämän puurakentamisen kanssa, koska sä et voi tehdä ilmapulloa näistä asunnoista. Siinä mielessä, että osittain kyllä, mutta se tapa millä, niin se on eri lailla. Okay. Pitää ottaa suomalaiset olosuhteet huomioon. Sampo.
ilmaston lämpeneminen on tietysti tämmöinen niin kuin globaali ongelma, ja siinä meidän täytyy huomioida esimerkiksi, että se on keskeinen tekijä siihen, että tulevilla vuosikymmenillä siirtolaispaine kasvaa kohti Eurooppaa, jos ei tähän pystytä mitään tekemään, mutta kysymys on, että mitä voidaan tehdä tehokkaasti, ja tätä ei pystytä ratkaisemaan, niin kuin näistä prosenteista jo yksistään kuullaan, niin pelkästään Suomen tai EU:n toimin. Kahdestakin syystä, ensinnäkin meidän lohkon ja osuus näistä saasteista on tälläkin hetkellä jo niin pieni, tai päästöistä, ja toisaalta, jos joku tietty alue vaan rajoittaa näitä päästöjä tai laittaa niin suuria taloudellisia rasitteita, niin silloin teollisuus menee jonnekin muualle, missä näitä taloudellisia rasitteita ei ole. Ja tämä on keskeistä, minkä takia tämä päästökauppajärjestelmä on toistaiseksi EUlle ollut hyvin raskas taloudellisesti taakkana ja myöskin hyvin toimimaton. Sitähän täytyy sitten korjata moneen kertaan. Ensin luvattiin, että se olisi markkinaehtoinen, mutta sitten kun markkinaehtoisuus ei tuottanut niitä tuloksia, mitä toivottiin, niin sitten tehtiin tämmöinen backloading siihen vielä. Ja siitä on ollut monenlaista hallinnollista vaivaa sekä taloudellista vaivaa. Itse olen ehdottanut aikaisemmin, että parempi järjestelmä olisi tämmöinen ominaispäästöjärjestelmä, missä tiettyä tuotettua tonnia esimerkiksi kohti saadaan sitten päästää tietty määrä päästöjä. Eli silloin ei ole mitään tämmöistä päästökauppaa tai lupajärjestelmää, vaan nimenomaan vaan luodaan kannustin tuottaa mahdollisimman tehokkaasti ja ympäristöystävällisesti tavaraa. Kun kysymys oli, että sallisinko EU:n tai Suomen nimenomaan meille entistä kireemmän sääntelyn, niin en missään nimessä, vaan nämä ratkaisut on tehtävä globaalisti tai sitten vähintään G20-tasolla, jolloin sitten saadaan niin kuin todellisia käytännöllisiä tuloksia aikaiseksi ilman, että meidän oma talous kärsii hyödyttömästi, tarpeettomasti ja kohtuuttomasti. Kiitoksia, ja sehän täytyy todeta, että kun suurilla fanfaareilla otettiin Kiina vastaan EU:ssa, että nyt tehdään joku yhteinen sopimus, niin se oli ihan selvästi tiedossa siitä, että Kiina tuli rahastamaan, ja kun ei saanut sopivaa hintaa, niin totesi, että ei tehdä, eli heidän niin kuin tämä terästeollisuutensa olisi pitänyt päästä vapaammin näille. Sitten lyhyt, Riku, ihan lyhyt. Tiivistän yhteen lauseeseen. Ilmasto on aina muuttunut, tulee aina muuttumaan riippumatta siitä, mitä Oy Suomi AB tekee. Kiitoksia. Sitten multa tulee vielä kaksi lyhyttä kysymystä ja myös toivo lyhyitä vastauksia. Ne on ohjattu Sampolle ja Jussille. Olet, Sampo, linjannut veropolitiikkaasi. Puolueen veropolitiikan punainen lanka on ollut, että verot maksukyvyn mukaan. Olet esittänyt, että verotusta on mietittävä kokonaan uusiksi negatiivisen tuloveron mallin kautta. Mitä se suomeksi tarkoittaa? Se on käytännössä tämmöinen hyvin moderni tapa ajatella verotusta siinä, että kun me haluamme luoda järjestelmän ja tilanteen, missä työn vastaanottaminen kannattaa aina, niin negatiivinen tulovero tarkoittaa sitä, että johonkin tiettyyn tulotasoon saakka ei maksa veroa lainkaan ja vielä lisäksi saa palkkansa päälle jonkinlaisen korvauksen. Mutta sitten taas tämä kustannetaan progression kautta sillä lailla, että ne, jotka pääsevät tämän tulotason yli, niin sitten kustantavat sen tulon siirron ikään kuin, mikä tapahtuu. Ja näin saataisiin aikaiseksi tällainen järjestelmä, mikä olisi kustannusneutraali, mutta kannustaisi nimenomaan pieni- ja keskituloisia tekemään töitä kaikissa tilanteissa. Tämä edellyttää käytännössä myös reaaliaikaisen tulorekisterin käyttöönottoa, mikä Suomessa on tulossa tässä vuosikymmenen lopulla. Kiitoksia. Ja se ei tarkoittanutkaan sitä, mikä oli vanha taistolaisen niin kuin vaade, että verot valtion maksettavaksi. Jussi, kirjoitit Helsingin Sanomien mielipidepalstalla vastineen Junkkarille, että perussuomalaisen tulee edistää kansakunnan sisäistä solidaarisuutta, oli sinun viestisi. Siitä, että kaikissa suomalaisista pidetään huolta myös työttömistä ja eläkeläisistä, totesit siinä aika selkeän ja ison asian, joka on aika paljon varmaan monissa kuppilossakin keskustelussa. Duunarin veronmaksun moraali on nykymenolla koetuksella. Voisitko hieman avata tätä? Niin, minä uskon siihen, niin kuin esimerkiksi Suomen ja Ruotsin historialliset esimerkit osoittavat, että ihmiset ovat halukkaita maksamaan veroja, jos he voivat hyväksyä sen, mitä heidän verorahoillaan tapahtuu. Uskon myös, että suurin osa ihmisistä kokee oman kansakunnan jollain tavalla relevanttina viiteryhmänä, että se ei ole pelkästään joku sosiaalinen konstruktio, vaan se on oikeasti tärkeä asia. Ja ihmisillä on halua pitää huolta niistä ihmisistä, jotka ovat samassa veneessä, eli omaan kansakuntaan kuuluvat kaikkiin väestöryhmiin kuuluvat ihmiset.
täytyy ymmärtää se, ja tätä ei yleensä nykyään ymmärretä, että julkinen rahankäyttö on nollasummapeliä, ja sen takia julkisen vallan täytyy pystyä priorisoimaan omaa rahankäyttöään ja priorisoimaan sitä, mikä on tärkeää ja mikä on toissijaista. Suomalainen hyvinvointijärjestelmä perustuu pelkästään suomalaisen nettoveronmaksajan ja valitettavasti velanoton varaan. Mistään ei tule lisää maksajia, joten tämä ei voi olla myöskään saajapuolella avoin järjestelmä, jossa potentiaalisena asiakaskuntana on koko ihmiskunta. Se olisi mukavaa, että Suomi voisi rahoittaa hyvän elämän kaikille maailman ihmisille, mutta kun maksajia on näin vähän, niin se ei ole mahdollista. Kiitoksia. Ja Riikka jatkaa. Kiitoksia. Otatko sinä minuutin kysymyksen? Mitä? Otatko sinä minuutin vai? Katsotaan, mitä niillä on sanottavana. No niin, ensimmäinen kysymys tulee Sampolle ja sen esittää Jussi. Ole hyvä, kysy mitä olet aina halunnut tietää. Joo. Taidan nyt jättää kysymättä kuitenkin ne kysymykset, joita olisin aina halunnut tietää, mutta No, jos nyt joku ajankohtainen kysymys. Nostin tämän asian esille myös aiemmassa paneelissa. Sampo on ehkä eduskuntaryhmän entisenä puheenjohtajana ja nykyisenä ministerinä ihan oikea ihminen vastaamaan tähän kysymykseen. Kysymykseni liittyy siis maahanmuuttajajärjestöille maksettaviin tukiin, jotka ovat puhututtaneet paljon ihmisiä. Ja nyt kun katsoo sosiaali- ja terveysministeriön tilastoja, niin esimerkiksi Suomen somalialaisten liiton saamat valtion avustukset ovat, ne kaksinkertaistuivat perussuomalaisen ministerin ensimmäisen vuoden aikana ja selkeä ne kaksinkertaistuivat uudelleen seuraavan perussuomalaisen sosiaali- ja terveysministerin aikana. Mitä sinä tekisit tälle asialle, koska tämähän on ihan jo poliittisesti ja propagandisesti täysin sietämätön tilanne, että perussuomalaiset moninkertaistavat tällaiselle järjestöille maksetut avustukset. Tilanne ei vastaa puolueen linjaa, ja se on varmasti ministereille tehtävä myös selväksi, että näin on. Meillä on ollut siinä kaksi tosiaan näissä posteissa aikaisemmin, ja voisin kuvitella, että heille on käynyt sillä tavalla, että he ovat saaneet valmiin suunnitelman aikaisemmin, eivätkä ole huomanneet sitä tarkistaa sitten monien muiden paperinsa keskellä, mutta lupaan, että omassa ministeriössäni, missä myös jaetaan hyvin paljon erilaisia rahoja, niin tullaan kyllä katsomaan äärimmäisen tarkkaan, että minne ne jaetaan. Oletko Jussi tyytyväinen vastaukseen? Kyllä minä olen Sampon vastaukseen tyytyväinen ja lupaan tarkastella hyvin tarkalla silmällä, mikä on tilanne vuoden kuluttua. Ihan nopea kommentti, Leena. Joo, me ollaan eduskuntaryhmässäkin välillä. Tämä on ollut yksi ongelma, että eduskuntaryhmä ei ole aina tyytyväinen siihen, miten ministeriö toimii, että linjauksia ei ole haettu ryhmästä. Kiitoksia. Ja sitten otetaan toisinpäin, eli Sampo esittää kysymyksen Jussille. Se, mitä olet aina halunnut kysyä. Niin, rakas Jussi. Olen halunnut tietää monia asioita, mutta tässä kun olen käyty pitkään tätä puheenjohtajakampanjaa, nyt voi sanoa jo pitkään, onko tämä nyt 7. debatti ja niin edespäin. Ja meillä on aika samanlaiset linjat poliittiset ja sisällöltään EU-sta, maahanmuutosta ja muusta. Meillä on aika sama ylipäänsä poliittinen profiili meillä kahdella. Me olemme Helsingistä ja kohtuullisen samanikäisiä ja niin edespäin. Meiltä kysytään jatkuvasti, että mikä meidät erottaa. Ja tämä on, niin kuin olen vastannut tähän jo moneen kertaan, että olkoon tämä nyt yleisön pääteltävä asia ja jäsenistön pääteltävä asia. Mutta yhden asian haluan kysyä mahdollisimman suoraan. Haluatko sinä johtaa perussuomalaiset kohti tulevaisuutta ja suurimmaksi puolueeksi? Nimenomaan sinä itse ja sinun oma halusi, eikä se, että mitä muut haluavat sinusta. No, näitä asioita ei voi täysin erottaa toisistaan, mitä minä haluan ja mitä muut haluavat. Minä uskon, että perussuomalaisissa on tällä hetkellä erittäin voimakas kysyntä muutokselle tiettyyn suuntaan, tietynlaiseen uudelleenorientoitumiseen ja asioiden uudelleen fokusoimiseen. Ja halusin tai ei, en voi välttää sitä, että olen viimeisen 10-15 vuoden
pitkäjänteisen työn aikana profiloitunut hyvin voimakkaasti näillä kysymyksillä, ja ne ovat hyvin voimakkaasti henkilöityneet minuun, joten koska katson, että minulla on jotain hyödyllistä annettavaa tälle puolueelle puheenjohtajana, niin tästä seuraten kyllä minä haluan johtaa perussuomalaiset kohti tulevaisuutta. Kiitoksia. Sitten Leenalle kysymys. Olen kuullut tosi monelta kulisseissa, tuolla on kuiskuteltu, että voi kyllä minä äänestäisin Leenaa muuten, mutta kun pitää varmistella, että tuo tai tuo voittaa. Mitä sinä olet mieltä tällaisesta? Ja miksi olisit parempi puheenjohtaja kuin Sampo tai Jussi? No, mä oikeastaan ajattelen niin, että mä oon hyvin erilainen kuin Sampo tai Jussi. No ensinnäkin tietysti siksi, että mä oon heitä kokeneempi. Mä olen itse asiassa iältäinkin vanhempi, vaikka se tietenkään ei ulkoisesti huomaa. Mutta mä oon määrätietoinen nainen ja monessa liemessä keitetty monipuolisen työkokemuksen ja esimiesuran omaava. Mä oon noussut eduskuntaryhmän varapuheenjohtajaksi melko nopeasti, ollut siellä monessa myrskyssä mukana Sampon kanssa, joskus eri mieltä, joskus samaa mieltä. Mä oon joukkuepelaaja. Mä haluan, että me puhutaan suomen kielellä. Me ollaan nyt menty ehkä minun mielestä, niin kuin ulostuloissa tuolla mediassakin, niin siihen, että ihmiset ei oikein ymmärrä, mitä me sanotaan. Me puhutaan, mä käytän nyt esimerkkiä vaikka kokoomuksen Sanni Grahn-Laasonen, mitäkään en monesti ymmärrä, mitä hän puhuu. Hän puhuu hyvin hienosti kaikista oppimisympäristöjen integroimisesta digiaikaan, ja tämä on ratkaisu jokaiselle. Eli siis meidän pitäisi vetää puhumaan suomea, ja mä vien meidät sitkeästi eteenpäin. Tuo meille varmasti uutta kannatusta, mä oon vähän toisenlainen ehdokas, ja uskallan tuoda asiat esille. En pelkää sitä, että joku on mun kanssa eri mieltä. Että siitä vaan. Kiitoksia. Sitten Veeralle. Sanoit Hesarin haastattelussa tällä viikolla näin. Perussuomalaisten pitää saada maineensa paremmaksi. Arvojemme täytyy olla puhtaat. Vastenmielistä rasismia emme saa hyväksyä edes huumorina. Mitä tarkoitat puhtailla arvoilla ja maineella? Ja missä puolueessa on rasismia? Rasismia löytyy varmaan kaikista kansalaisuuksista ja sitä myöten kyllä varmaan jokaisesta puolueestakin varmaan löytyy kannattajajoukoista vähintään. Mitä haluaisin tehdä tälle asialle? Mitä puhtaat arvot ovat ja miten maine? No, puhtaat arvot on niitä perussuomalaisia arvoja, mitä meillä kovasti mainostetaan sitä, että työ ja koti, uskonto, me voitaisiin sanoa, että kristinuskonto ja isänmaa. Ja sitten meillä on myöskin semmoisia asioita, että me vaietaan joistakin asioista, jos meille tulee ikäviä julkisuuteen. Kuntavaalien alla oli hirveän paljon näitä erilaisia, Helsingin Sanomissa tuli se, käytiin sitä sanaa, että vähän niin kuin lokaamiskampanja, koska se ajankohta oli semmoinen juuri kuntavaaliviikolla, niin kyllähän meidän täytyy sellaisia puuttua. Ja meillä on työkalutkin siihen, että meidän täytyy skriinata paremmin, ketä sinne tulee, koska se, että kun on huono maine, niin se vaikuttaa ei pelkästään kannatukseen, mutta myös meidän toimintakykyyn sitten niin kuin ihan hallituksesta. Että meitä häviää uskottavuus, että ne persut on vaan semmoisia rasisteja. Että kyllä meidän pitää olla niiden omien arvojen takana. Toni Halme, jonka muuten tunsin aikoinaan, niin hän käytti myös tällaista sanontaa kuin, että ei saa kiusaa. Niin siitä pitää myös kiinni, että sitä ei anneta tapahtua. Kiitoksia. Ja Rikulle sitten hallituskysymys. Mikä on perussuomalaisten suuri saavutus hallituksessa? Pistit muuten aika pahan. Muistelepa. Jos muistelee peukalon jälkilistaa ja siitä rupeaa pohtimaan tai purkamaan asiaa, mä pidän aika hyvänä saavutuksena muun muassa laajentuva veronumerokäytäntöä ihan sen vuoksi, miksi se tulee ja mikä siellä on taustalla. Eli voitko avata vähän? Avataan sen näinpäin, että miksi veronumerokäytäntö otetaan käyttöön muuallakin rakennusalalla. Sehän estää harmaata taloutta ja vielä enemmän se estää tänne laittomasti tulleiden pimeitä töitä serkun kummin kaivan pizzeriassa, kun esimerkiksi ravintolatyöntekijöille täytyy olla veronumero ja verokortti sitä varten. Ja tämä on niin pelkästään positiivinen asia. Vaikka se tulkitaan, mediassa on tulkittu ja monessa muussa, niin pelkästään työntekijöiden kiusaamiseksi, niin asialla on mun mielestä todella positiivinenkin puoli. Selvä, kiitoksia.
Then we will discuss some issues in English. The other option was Swedish, but I'm not that horrible, really. I think that our discussion would have been a bit too short, and they might have been like-minded, I think. So, when we have asked party supporters to name the most important political issues and societal problems, there have been about three or four main issues that seem to come out regularly, and these are unemployment, asylum seekers and other humanitarian migrants, and third, a growing divide or inequality between citizens, so mainly economic. Furthermore, according to one of the latest polls, supporters were also worried about the incapability of the government to pursue policies that would benefit Finland and Finnish citizens, ordinary people. How would you comment on these? And especially, how would you emphasize between these issues if you were elected as a leader? Who would like to start? Vera, please. Yes, I think that these are those most common issues that we also, as a member of the Finnish parliament, we hear from our voters and also our members of the party as well. So we need to focus and we need to have very tight immigration policy. So, and the reasons behind is that we need to have secure and well-being, good well-being in Finland. Unemployment, now you have maybe seen also already in the latest news, and so that we have been lucky to get our unemployment rate better. So I think that this you mentioned those issues, that they are correct. Okay, thank you. And then who will continue? Riku. Minä sitten pamautan tähän väliin, että koska me olemme suomalaisia, niin emmekö me puhu suomea, koska tärkein asiamme ja perussuomalaisten asia täytyy olla suomalaiset. Se on ihan sama, puhummeko me saksaa, ranskaa, englantia, hindiä, mitä tahansa muuta. Tässä maassa ainoa kieli, jota tulee käyttää, pakkoruotsi siis pois, ja ruotsikielisen tahansa nollaan, on suomi. Joten okay, and you're never going to go abroad. Are you going to discuss in Finnish there? Se on sinun ongelmasi. My problem, if you are leader. No, it's not my problem then. Okay, and next one, Lena. Okay, this is very important thing. We have a little bit forgotten our Finnish people. We talk about big issues, but we have forget the normal Finnish people. So-called tavallinen kansa, perussuomalainen. We have forgotten these things. Immigration is very important issue. It has to be tight. We have to be very, very careful who we can allow to come here, and we must handle the illegal immigrants issues. The main problem is that we don't speak Finnish anymore to Finnish people, and we have forgotten our basic things, the normal people, their living standards, their homes, how to get work, and so said svenska. Thank you. Sorry. Okay, then Jussi. I'm not really sure what your question was, but our electorate or our potential electorate do have common denominators, which must be identified properly. How these deviate from other party supporters? The problem is that whatever position we take on issues such as taxation or social security or other such questions, we have the risk of alienating one half of our potential electorate, because around half of our current voters come from the traditional right, another half come from the traditional left. So I think the most important thing for our party in the future is to focus and concentrate on those issues that bring our voters together. And those have been identified in many internal opinion polls which have been conducted among our voters or potential voters. And as you said, they are immigration, Finnish work, the possibility to do business in Finland, and our relationship to the European integration. Okay, thank you.
Thank you. And Sampo. Well, the issues you brought up, unemployment, inequality, immigration, these are the very core issues of our party, and we shall never forget them. These issues are combined. They are very much intertwined, and they focus and influence to each other. If we think about immigrants, many of them are unemployed, and so we cannot divide these issues, and when we find solutions, we must concentrate them as a whole. Ordinary people are the focus of our party. They are and have been that for all times, and they will be in the future. How to face the changes of the society, the changes that we cannot avoid, and we must adapt one way or another. That is the key question, and we must have very understandable answers how Finn's party is going to face these changes in a humane way. Thank you. And Riku? Niin, tämä on yksi asia, mikä erottaa perussuomalaisen akateemisesti koulutetusta yläluokasta. On tämä kielikysymys, puhutaanko me englantia, suomea ja ruotsia vai mitä me puhumme. Ja minun mielestäni tässä maassa pitää puhua ja tässä puolussa puhutaan suomea ja peste. Leena. No, minä olen tosiaan yliopiston käynyt ja puhun englantia, mutta en täydellisesti, ja ruotsi on vähän huonompi, vaikka sitä kovasti tankkasi, mutta en minä nyt mikään yläluokkaan silti kuulu, vaikka minä nyt hallitsen englantia, että ei se sitä tarkoita. Thank you. So it seems to me that every candidate is quite willing to listen to the voices and opinions and feelings of normal, ordinary people. So we are going to stay and continue as a populist party in the best sense of the term in the future. Thank you. Sitten perussuomalaisten kannattajista naisia on peräti 27%. Miten heitä saadaan lisää? Jos minä esimerkiksi olisin minä sillä erotuksella, että en kannattaisi perussuomalaisia, millä asialla yrittäisit saada minut vakuutettua siitä, että minun kannattaisi äänestää perussuomalaisia? Veera. Mä varmaan viittaisin heti, että mulla on nyt tuossa keskiviikkona lähetekeskustelussa on lakialoite, joka on niin kuin naisille lähinnä kohdistuu, koska se koskee naisyrittäjien perhevapaan ajan tukemista. Eli oikeasti sitä, että sanotaan, että me tehtiin, perussuomalaiset tekee lakialoitteen, mikä oikeasti kokoomuskilaiset oli kalteellisia siihen asiaan liittyen, että me ajetaan aidosti niitä asioita, mitkä koskettaa myös naisia. Me tiedämme, että monia naisia, jotka on niin kuin yksinyrittäjiä, ja tämä laki oli nimenomaan koskien näihin mikroyrittäjiin. Ja yleensä se, että jos nainen valitaan perussuomalaisen puolueen puheenjohtajaksi, niin onhan se merkki ja esimerkki siitä, että meillä arvostetaan myös sitä työtä ja asemaa, mikä naisilla kuuluu olla yhteiskunnassa. Mä itse tiedän sitä, että sillä pelkällä esimerkilläkin on jo vaikutusta, viittaan niihin, kun toivin YK:n poliisikomentajan tehtävissä, niin kyllä se oli silleen monille semmoinen voimaannuttava tunne. Kiitoksia. Seuraava. Sampo. Niin, unelma on jatkuvasti tulla suurimmaksi puolueeksi, niin kuin Mattikin sanoi tuolla. Vaikka meillä viime aikoina on ollut vähän takaiskuja kuntavaalit aivan erityisesti, niin se ei tarkoita, että tästä unelmasta olisi luovuttu, vaan se on nimenomaan se, mitä itsekin on korostanut tässä puheenjohtajakampanjassa. Ja jotta me päästään suurimmaksi puolueeksi, meidän täytyy nimenomaan pystyä saamaan lisää naiskannattajia ja naisehdokkaita. Ja me en tietenkään voida luopua meidän ydinasioista ja meidän ydinohjelmista. Meillä on ollut aika maskuliininen tämä voiko sanoa, poliittisten ydinasioidemme lista, mutta kyllä se on myös sellaisia, mitkä kiinnostaa naisia. Turvallisuus on aivan varmasti tärkeä asia naisille, ja se on semmoinen, mikä on meidän keskeinen kysymys. Myös tämä niin kuin mielikuva meistä on paljon väärä, koska kyllähän naisia kiinnostaa tästä turvallisuuden näkökulmasta ja muutenkin EU ja maahanmuutto. Ja ennen kaikkea meidän on selitettävä, että me halutaan tiukkaa EU:ta, EU-linjaa, tiukkaa maahanmuuttolinjaa nimenomaan tavallisen suomalaisen hyvinvoinnin takia. Ei siksi, että me ollaan ikäviä ja sulkeutuneita, vaan tavallisen ihmisen puolesta. Kiitoksia. Riku. Niin, perussuomalaiset on profiloitunut äijäpuolueeksi. Toisaalta se on vähän harhainen kuva, mä en tiedä, mistä tuo prosenttiluku on saatu. Perustuuko se jäsenprosentteihin vai äänestysprosentteihin? Ei, kannattajiin. Kannattajista. No,
millä sä lasket sen, kun sä et tiedä, mitä kukakin on kannattanut, että sä luo jotain kalluppeja, ja kallupin on tehnyt taas joku, joka ei tiedä mistään mitään. Kyllä nämä on ihan eli, mutta oikeita kalluppeja. Me päästään tästä helpolla eteenpäin. He muuta loukan ja näin päin, perussuomalaiset hyviä äijiä, mahtavia muijia tai jotain vastaavaa. Meillä on paljon hyviä naisia mukana. Tässä on nyt jo äkkiä laskien, no en lukua sana, koska ei sataa tässä salissa ei ole, mutta monta. Naisia tarvitaan lisää. Kuntavaltuus otti mulle sen, että se on todella haasteellista, ainakin pienemmällä paikkakunnalla. Ja syy on juuri se, että persut on profiloitunut liikaa äijäpuolueeksi. Mutta onko se totuus, niin se on eri asia. Kiitoksia. Jussi. Jos ensin vastaan siihen, että mitä tälle asialle voitaisiin tehdä, niin monelle äänestäjälle on tärkeää se, että edustaako ehdokas hänen omaa sukupuoltaan vai ei. Se on tietenkin hiukan ristiriitaista, että jos nainen äänestää vain naista, se on edistyksellistä, mutta jos mies äänestää vain miestä, se on taantumuksellista. mutta tosiasia lienee se, että ne teemat, jotka meillä ovat keskiössä, yksinkertaisesti koskettavat miespuolista äänestäjäkuntaa keskimäärin enemmän kuin naispuolista. Ja tismalleen samasta syystä vihreissä naisilla on huikea yliedustus sekä kannattajissa että toimijoissa. Joten en usko, että koskaan pääsemme tilanteeseen, jossa me olisimme samalla tavalla miesten ja naisten puolue. Mutta meidän pitää korostaa sitä, että vaikka meidän linjamme monissa kysymyksissä on niin sanotusti kova, niin jos niiden suhteen ei tehdä toimenpiteitä, niin ne vaikutukset osuvat nimenomaan niihin asioihin, jotka ovat niin sanotusti pehmeitä. Esimerkiksi valtion kyky rahoittaa sosiaaliturvajärjestelmää. Kiitoksia. Ja Leena vielä. Joo, ehkä minä sitten olen poikkeuksellinen nainen, kuten Veerakin, kun olemme kiinnostuneet, ja moni täällä, näistä meidän poliittisista arvoista. Jos haetaan ihan sitä, niin kuin, että miten niin kuin naisia puhutellaan, niin naisia kiinnostaa hyvin paljon arjen asiat, miten perheen kanssa eletään, miten on yhteensovitettua työ, niin miten rahojen kanssa, miten lasten elämä, oma elämä sujuu. Ja meidän tarvitsisi tehdä perhepoliittinen ohjelma. Me ollaan tähän asti vaan oikeastaan tyydytty sanomaan, että me emme halua muuttaa mitään, mutta se ei ole vastaus keskusteluun. Eli me tarvitsemme myös sellaisia aiheita, joita perinteisesti naiset lisäksi ovat kiinnostuneet. Ja yksi aihe, mitä olen itse pitänyt esillä, joka ei ole niin semmoinen iso aihe, mutta millä minun sivuillani esimerkiksi paljon käydään keskustelua, on ympäristön suojelu ja eläinten suojelu. Meillähän on muun muassa näitä tullut muiden kulttuurien kautta vähän toisenlaistakin eläinten kohtelut. Nämä on sellaisia aiheita, vaikka ne ei välttämättä aina miehiä kiinnosta, mutta erityisesti naiset käyvät sivuillani keskustelua tämän tyyppisistä aiheista. Että totta kai nämä kärkiteemat pidetään edelleen voimassa, ne on hyviä, mutta meillä pitäisi olla vastauksia vähän laajemmallekin, että me puhutellaan vähän laajempaa kuntaa. Ja kiitos. Ja Veeralle joku kommentti. Että kyllä naisiakin kiinnostaa todella paljon just nuo maahanmuuttokysymykset ja ne siitä tulleet lieveilmiöt. Kyllä. Eli siis substanssikysymyksissä johonkin suuntaan ja ennen muuta ehkä imagossa. Sitten maahanmuuttoa. Turun yliopiston taloustieteen emeritusprofessori Matti Viren nostaa ensi viikolla ilmestyvässä Suomen perusta-ajatuspajan julkaisussa maahanmuutto, talouden ongelma vai ongelmien ratkaisu? Esiin, että puheet maahanmuutosta Suomen talouden pelastajana eivät, yllätys, perustu faktoihin, vaan tilanne on useiden maahanmuuttajaryhmien osalta täysin päinvastainen, ja että julkisen talouden alijäämän parantamiseksi ja työllisyysasteen nostamiseksi tulisi rohkeasti käydä pohtimaan, mitä ongelmia liittyy esimerkiksi veropolitiikkaan, sosiaalipolitiikkaan, aluepolitiikkaan, koulutuspolitiikkaan tai työmarkkinoiden toimintaan. Mihin te tarttuisitte ensimmäisenä Suomen julkisen talouden alijäämän vähentämiseksi ja työllisyyden parantamiseksi? Voitte vastata joko tähän tai sitten toisaalta vaikkapa siihen, että mistä turvapaikanhakijoiden käyttävä miljardi rahoitetaan? Riku, odotan jännittävää vastausta. Niin, siitähän se tulee, kun niihin NS-turvapaikanhakijoihin ei käytetä sitä rahaa. Mutta täällä maassa on niitä jo aika paljon. Jos pelkästään nämä, jotka ovat täällä nyt. Siihenkin on helppo vastaus. Kun ne poistetaan maasta, niin me säästetään siinä huomattava summa, joka voidaan käyttää johonkin muualle, koska jostain se täytyy ottaa ja nyt se tehdään käytännössä katsoen velkarahalla. Selvä. No, jos me säästetään tästä turvapaikanhakijoista, niin mihin se raha pitäisi laittaa? Ei sitä voi pistää mihinkään, kun ei meillä ole sitä rahaa, koska se on velkaa. Ei, mutta jos sitä olisi, niin mihin se laitettaisiin? Mihin se käytettäisiin?
Mihin laittaisit ensimmäisenä budjetissa ylimääräistä rahaa? Jos meillä on käytetään noin miljardi, mikä ei pidä paikkaansa, todella luku on varmaan 3, kaikki kulut lasketaan. Jos meillä on ylimääräinen miljardi käytössä, niin sillähän saadaan asunnottomille kämppiä kauhia määrä paikka tuohon Helsingin ydinkeskustaan. Asunnottomille kämppiä Helsingin ydinkeskustaan. Ja perustelu, miksi Helsingin ydinkeskustaan, on se, että kun Helsingin tonttimaa on yhtään sen kalliimpaa kuin jossain perämetsässäkään. Selvä. Ja seuraava vastaus. Kuka? Veera? Joo, pitää muistaa se, että me ollaan itse luotu tämä järjestelmä semmoinen, että mitä sitten ihan tiedetystikin monet sitten käyttää hyväkseen. Ja sen takia nämä vetovoimatekijät pitää poistaa, että tänne ei kannata tulla. Et jos mietitään se, että ei Viroka ole esimerkiksi semmoinen maa, joka mitenkään kieltää näitä ihmisiä tulemasta sinne, vaan syy on se, että siellä ei vaan ole sitten näitä etuisuuksia samalla tavalla saatavilla kuin meillä. Mistä saamme rahat, miljardi euroa, tai mitä, jos maahanmuuttajat ovat täällä ja koko ajan menee lisää kuluja, mistä meidän pitää leikata? Mistä leikata, vaan tarkoitan sitä, että työllisyysaste heilläkin paremmaksi. Tämä liittyy. Miten? Maahanmuuttajanaiset, olen maininnut aikaisemminkin, että ne on vielä huonommin työllistyy kuin nämä miehet. Niin naiset töihin, niin sillä saadaan työllisyysaste ylemmäs. Keppiä vai porkkana? Keppiä. Kiitoksia. Sitten Jussi. Mistä saadaan ylipäätään rahaa, niin meidän pitää lisätä työllisyyttä. Työvoimakustannukset ovat Suomessa vertailumaista, kansainvälisessä vertailussa huomattavan korkeat. Toisaalta me aivan alimpia tuloluokkia lukuun ottamatta meillä on ansiotuloverotus erittäin korkea, siis progressio puree meillä erittäin voimakkaasti, mikä vähentää kulutusta, mikä vähentää työllisyyttä. Nyt mikään länsimaa ei ole kyennyt merkittävässä määrin kotouttamaan kehitysmaalaisia ihmisiä suurissa määrin, joten ainoa oleellinen asia on numerot. Pitää vähentää tänne tulevien ihmisten määrää. Se voidaan tehdä fyysisesti sulkemalla Ruotsin vastainen raja, koska tänne ei pääse käytännössä hakemaan turvapaikkaa muualta. Tämä on juridisesti täysin mahdollista ja se on fyysisesti mahdollista. Sitten meidän pitää karsia kaikki ne tekijät, jotka houkuttelevat ihmisen, joka on rantautunut Kreikkaan tai Italiaan, marssimaan Euroopan läpi elämään Suomeen sosiaaliturvalle. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Leena. Ei ole helppo paikka näin suositun puheenvuoron jälkeen aloittaa, mutta yritän kuitenkin. Se on ihan totta, mitä Jussi sanoi, että tämä määrä pitää olla oikeassa suhteessa, koska jos tänne maahan tulee liikaa maahanmuuttajia, niin meidän huoltosuhde vain pahenee. He eivät ole mikään työvoimareservi. Tutkimusten mukaan siellä on paljon traumoja taustalla, erilainen kulttuuri ja muuta. He eivät tule muuttamaan tätä meidän huoltosuhdetta. Se on täysin selvä asia. Ja mikä myöskin pakolaispolitiikassa on epäonnistunut, mikä alun perin oli näin, että annetaan tilapäistä suojaa ihmisille. Nykyisin se on niin, että kun sinä tulet maahan ja saat sen oleskeluluvan, niin lähtökohta on se, että lähdetkin yhdistämään perhettä ja ehkä sukuakin. Ja esimerkiksi vihreiden puoluehan on sitä mieltä, että se auttaa kotoutumiseen. Voi tietysti olla näinkin, mutta meillä ei tule olemaan siihen mitään mahdollisuuksia ja varoja, eikä turvallisuudenkaan puolesta se ole mahdollista. Ja kysyitkö vielä, että mihin laittaisi, jos olisi miljardi, niin minä ainakin toivoisin saada vanhusten huoltoon. Tällä hetkellä me voitaisiin sillä rahalla työllistää ihmisiä pitämään seuraa vanhuksille koteihin ja vanhaan koteihin. Siellä kärsitään valtavasta yksinäisyydestä. Kiitos. Ja Sampo. Niin, se on hyvä, että tämä vihdoin on tuulettumassa tämä täysin väärä käsitys siitä, että maahanmuutto olisi jotenkin meidän pelastus meidän taloudelle nimenomaan. Että tämä maahanmuuttajien ja ennen kaikkea turvapaikanhakijoiden työllisyysastehan on ollut hyvin matala verrattuna kantaväestön työllisyysasteeseen pitkään. Sitä on jotkut sitten perustelleet muun muassa näin, mutta se, jos ei otella huomioon niitä ensimmäisiä vuosia, niin se työllisyysaste nousee lähes samaksi kuin kantaväestöllä, jolla päästään siihen hauskaan tilanteeseen. Aivan, että jos ei oteta huomioon niitä, jolloin maahanmuuttaja on työtön niitä vuosia, niin päästään melkein samaan tilastolliseen niin kuin, tilanteeseen kuin kantaväestön kanssa. Ja tämä on niin kuin, aika myöntää tämä totuus, että julkisen talouden pelastus ei ole maahanmuutossa, vaan se on meidän omissa toimissa. Mistä rahat otetaan? Ne on tällä hetkellä otettu velaksi. Eli tulevilta sukupolvilta ne on otettu ne rahat maahanmuuton ylläpitämiseksi. Ja se on tietenkin kestämätön tilanne. Me ei voida jatkaa sellaista politiikkaa, mikä on vaikka kuinka hyvän tahtoista, joka on taloudellisesti epärealistista, koska se politiikka tulee loppumaan kuitenkin. Ja siitä on pelkkää harmia sitten sekä kantaväestölle että niille maahanmuuttajille, joille on annettu sitten valheellisia lupauksia, joita ei pystytä pitämään. Kiitoksia.
Nyt vielä semmoinen nopea kysymys, että täällä on nyt turvapaikanhakijoita tullut 2015 iso liuta, jotka ehkä saattaisivat työllistyä johonkin, jos työnantajalla olisi edullisempaa palkata heitä. Pitäisikö Suomen ottaa väliaikaisesti käyttöön tai mahdollisesti pysyvästi alempi palkka maahanmuuttajille? Käsi ylös, jotka kannattaa. Kiitos. Hyvä. Nyt mennään sitten yleisökysymyksiin ja joukkoon. Toisin kuin paneelin vetäjät Riikka ja minä, niin te ette saa pitää mitään pitkiä esitelmiä siellä, mutta napakoita kysymyksiä ja kuka aloittaa? Siitä heti. Eli tässä on mikrofonit ja täällä toisella puolella. Kuka viittasi täällä jo? Maju. Ole hyvä. Puheenjohtaja, jatkan tästä. Sano aina nimesi. Joo, anteeksi. Fred Korolev, Helsinki. Jatkan tästä ilmastoasiasta ja annan teille pari esimerkkiä, mikä on ohjannut meidän keskustelua, kun IPCC:n puheenjohtaja 2007 sanoi, että meillä on vain 5 vuotta armonaikaa. Prince Charles sanoi 2009, että ihmiskunta tuhoutuu tänä vuonna. Kanadan vihreät sanoi 2009 armonaikaa 50 päivää. Minä en voi nyt jatkaa tätä pitkää listaa, mutta näin fantasia-asioilla energiapolitiikkamme ohjataan ja maailman johtajat ovat menneet tähän ansaan. Meillä ministeri Tiilikainen, Mykkänen, Sipilä ja sitten langetaan meille, niin kuin totesitte, hirveitä maksuja ja lakeja, josta ei käytännössä maailmanlaajuisesti ole mitään hyötyä. Kysyn teiltä nyt, että eikö me voidaan mieluummin, kun puhutaan EU:n erosta, nyt aloittaa sillä, että me eroamme Suomi Pariisin ilmastosopimuksesta. Okei. Nostetaanko käsiäänestys, eli ketkä haluaa, että lähdettäisiin toimiin sen mukaan, että tämä nykymuotoinen Pariisin ilmastosopimus EU:n taakanjakoineen pistetään uusiksi? Riku. Riku kannattaa siis. Oliko tämä tämmöinen kysymys? Vai puheenvuoro? Mitä sä haluat? Niin haluatko nyt käsiäänestyksen vai puheenvuoro? Niin mä esitin teille kysymyksen, että ketkä teistä kannattaa sitä, että lähdetään irtautumaan tämän nykymuotoisesta ilmastosopimuksesta? Minä kannatan. Kukaan muu? Ja muut vastustavat. Okei. Kiitos. Haluaako Jussi? No olisin nyt sen verran kommentoinut, että mä otin tämän kysymyksen kirjaimellisesti, pitäisikö Suomen lähteä eroamaan Pariisin ilmastosopimuksesta, ja se ei ole mahdollista, kun me olemme EU:n jäsen. Ei ole sellaista yhdistelmää, että me jatkamme EU:n jäsenenä, mutta emme noudata EU:n puitteissa tekemiämme sitoumuksia. Leena, lyhyesti kaikki. Niin, ja palaan vielä siihen aikaisempaan, että en myöskään missään tapauksessa kannata Suomen osuuksien lisäämistä. Joo, Veera. Sanonut, että Suomi pystyy tähän ilmastonmuutoksen hillintään osallistumaan eri tavoin. Puurakentaminen oli se yksi asia, että ei tarvitse muuta. Niin, ei täysin eroamaan. Se ei ole mahdollista, kuten tässä todettiin tällä hetkellä, mutta tasapuolisuutta meidän on vaadittava niin nyt kuin jatkossa. Okei, hyvä. Sitten seuraava kysymys, Maiju, ole hyvä. Joo, Maiju Tapiolinna. Ja kysyisin teiltä, mediassa on paljon spekuloitu sitä, miten Jussin valinta esimerkiksi tulee vaikuttamaan hallitustyöskentelyyn. Mutta nyt kysyn teiltä kaikilta, miten uskot, että valintasi puolueen puheenjohtajaksi tulisi vaikuttamaan hallitustyöskentelyyn, vai olisiko sillä kenties mitään vaikutuksia? Okei, kuka aloittaa? Riku. Olen ennenkin esille tuonut, että ei se vaikuta siihen. Koska puolueen puheenjohtajan paikka ei ole hallituksessa, siis maan hallituksessa. Tässä on hommaa luultavasti ihan riittävästi muutenkin. Ja hallitustoiminta, mun näkemykseni mukaan se kuuluu eduskuntaryhmälle. Se, että kuka eduskuntaryhmää valvoo, se on eri asia. Sam. Tulen vaatimaan erittäin tiukasti, että meille tärkeistä asioista pidetään kiinni. Meillä on hyvä hallitusohjelma ja meillä on esimerkiksi turvapaikkapoliittinen toimenpideohjelma, mistä meidän ryhmä ja minä meidän pääneuvottelijana silloin
teimme toteen, neuvottelimme toteen, ja se pitää myös käytännössä toteutua. Et ei riitä, että meille annetaan ikään kuin sopimuksia, lupauksia ja näkymiä, vaan me tulemme myös edellyttämään, että ne asiat, mitkä meille on tärkeitä, toteutuu, koska hallituksessahan ei olla sitä varten, että siellä on kivaa, vaan sitä varten, että toteutetaan puolueen ohjelmia. Ja se totuus on, että me on saatu enemmän aikaiseksi tämän 2 vuoden aikana kuin 20 vuoden aikana, mitä oltiin oppositiossa, mutta tahtia pitää vielä parantaa, koska meillä on tärkeitä asioita ennen kuin tämä vaalikausi vielä loppuu, mitä pitää saavuttaa. Veera. Joo, mä uskon siitä, että vaikka meilläkin on ryhmässä ollut sitä pelkoa sitä, että tietyt meidän ratkaisut vois vaikuttaa siihen hallitusyhteistyöhön tai kokonaan sieltä poistumiseen, niin mä en usko siihen, että Kepu on heidän kannatus on laskenut, että uusiin vaaleihin eivät ole kovin innokkaita menemään. Eli näitä, mitä tässä Sampo toi esiin, niin varmasti pystytään hyvin vahtimaan, että hallitusohjelmaa kautta sitten se 80-kohtainen maahanmuuttopoliittinen toimenpideohjelma todellakin toteutuu, mikä olisi meille perussuomalaisille tärkeää. Kiitos. Leena. Joo, siis mä oon oikeastaan aika kyllästynyt tähän puheenaiheeseen. Jussi on ihan tavallinen ihminen ja mä en ole jaksanut enää mun omilla Facebook-sivuillakaan vastata siihen, että mikä on todellinen Jussi Halla. Hän on normaali ihminen ja mä toivoisin, että tämä keskustelu ihan oikeasti loppuisi siitä. Jokainen voi pitää tai olla pitämättä, mutta varmasti ei ole kiinni siitä, kuka meillä on puheenjohtaja. Me emme kysy muilta, kuka meidän puheenjohtaja on. Me laillisesti sen valitsemme jäsentemme keskuudesta. Ehkä erona nykyiseen toimisin ministerinä niin, että hakisin enemmän eduskuntaryhmästä tukea ja mielipidettä niille kannoille, ettei käy niin kuin nyt on käynyt, että merkittäviä asioita tulee meille niin sanotusti ilmoitusasiana tai niin, että meillä on 5 minuuttia aikaa ota-jätä tilanne. Et sen on muututtava, että siihen pitää olla laaja tuki, jos halutaan niin, että myös eduskuntaryhmä pystyy ja haluaa tukea niitä ministerin linjauksia. Oletko siis sitä mieltä, että perussuomalaiset ministerit ovat epäonnistuneet? Toimisin itse toisella lailla, eli kysyisin laajemmin ryhmältä. En halua ketään arvostella, mutta jokainen voi ajatella se niin, jos koen itse eduskuntaryhmän toisena varapuheenjohtaja, että minulla ei ole riittävästi tietoa, mitä se silloin tarkoittaa. Veera, lyhyt kommentti. Mun mielestä kyllä viime aikoina kyllä hallintarekisteriasia kyllä tuotiin hyvin selvästi meidän ryhmälle, että ei kaadeta ryhmän omaa vastuuta siitä, että jos tehdään sellaisia päätöksiä, enemmistö tekee päätöksiä, että sitten lähdetään syyttämään esimerkiksi Soinia, joka ei ole paikan päällä ja joka on kuitenkin sanonut, että hän äänestää aina, miten ryhmä päättää, ryhmän enemmistö on päättänyt sen kiitoksia. Mukaan. Miksi Jussi sinä olet sellainen peloke varsinkin tuolla kansakoulun kadulla, niin kokoomuksen yläkerrassa olevassa suomalaisen klubin kaikki kabinetit ovat viime aikoina yöhön myöhään pohtineet sitä, että mitä tehdään, jos Jussi Halla-ahosta tulee perussuomalaisten puheenjohtaja. Vaadin saada vastata samaan kysymykseen kuin ehdokas kollegat. jos luette lehtiä, niin varmasti teille on selvää se, ketä kokoomus ei ainakaan halua perussuomalaisten puheenjohtajaksi. Ja tästä seuraa se, että jos minut valitaan puheenjohtajaksi, niin hallitusyhteistyö varmasti muuttuu ainakin vähäksi aikaa hiukan hankalammaksi, koska kokoomuksella on kova tarve silloin todistaa, että minun valintani ei ainakaan ole, se ei muuta hallituksessa mitään. Minun mielestäni, kuten Sampo sanoi, on tärkeää se, että me pitäydymme hallitusohjelmassa myös niiltä osin, niiden kirjausten osalta, jotka ovat nimenomaan olleet meille tärkeitä ja joiden toteuttamista kokoomus on yrittänyt parhaansa mukaan jarruttaa. Tämä pätee ennen kaikkea kielivapauskokeiluun ja maahanmuuttopoliittisiin toimenpiteisiin. Mä uskon, että meillä on vipuvartta, koska mitä kokoomus nyt julkisuudessa puhuukin, he eivät varmasti nykyisestä oppositiosta löydä parempaa kaveria toteuttamaan omia hankkeitaan kuin perussuomalaiset. Kiitoksia, hyvä. Sen verran sanoisin, että nyt täälläkin on mediaedustaja paikalla. Nyt on taas tämmöinen pieni kognitiivisen taidon testi, että minkä otsikon te saatte tuosta äskeisestä Jussin repliikistä ja Sampon ja muiden repliikeistä otsikon tuonne nettiin. Tuleeko siellä, että hirveä kriisi on taas tulossa ja heinäsirkat hyökkäävät? Uskokaa heitä, mitä he vastaavat niin teille. Kiitoksia. Ole hyvä. Jussi Vihanen Joensuusta. Tuossa introssa tuli julki se, että perussuomalaiset on suomalainen puolue ja maailman parantaminen sen jälkeen. Sitten täällä käsitellään terrori-iskuja ja Pariisin ilmastosopimusta. Kysyn puheenjohtajaehdokkailta,
millä yksittäisellä asialla perussuomalaiston vaihtoehto ja kannatus saadaan nousuun. Okei. Niin, ihmisillähän on joku syy äänestää perussuomalaisia. Nyt valitettavasti aika moni on kokenut, että vaikka he kaipaavat vaihtoehtoa, niin me emme ole sitä uskottavalla tavalla. Meillä on tässä suhteessa uskottavuuskriisi, mutta sille voidaan tehdä jotakin. Meidän pitää, vaikka meillä pitää olla kanta ja kyky reagoida kaikkiin poliittisiin kysymyksiin ja kaikilla politiikan sektoreilla, mutta meillä pitää olla ne omat kärkiteemat, jotka yhdistävät meidän koko äänestäjäkuntaamme. Meidän pitää, niin, jos me emme ole vaihtoehto muille puolueille, niin me emme ole ihan niin kauniita, että ihmiset pelkästään sen takia meitä vaaleissa äänestäisivät. Meidän pitää palauttaa ihmisten usko siihen, että me olemme ennen kaikkea kansalliseen suvereniteettiin ja maahanmuuttoon liittyvissä kysymyksissä vaihtoehto kaikille muille. Okei, Leino. Jussi vastasi tuossa hyvin ja itse olen saanut palautetta muun muassa täällä siitä tänään, että perussuomalaista on eräs nainen äänestänyt sen vuoksi, että me puhuimme ennen tavallisen kansan kielellä. Me puhuttelimme itse ihmisiä, me kerroimme mitkä ovat vaihtoehdot, me kerroimme miksi, mitä me tavoittelemme ja meillä on nyt sitten eräiden henkilöiden mielestä muuttunut se poliittinen ulosanti sillä tavalla, että me ollaan alettu puhumaan niin kuin muut puolueet, eli me ollaan menty sinne mukaan, ja ihmisille tulee sellainen tunne juuri, niin kuin puhuttiin tuosta, tai Jussikin puhui tuosta vaihtoehdosta, että eihän ole jo mikään vaihtoehto, että ne on niin kuin muotoutumassa tavalliseksi puolueeksi, ja ehkä pelkäämme keskustelua monista aiheista, ja meidän täytyy vaan reipaasti pitää esillä meidän vanhoja tavoitteita, tuoda uusiakin. Ja sitten tietysti se, että jos me joudumme joissakin asioissa tekemään kompromissia, niin meidän täytyisi kertoa sitten selkeästi, että mitkä ne kannat oli kuitenkin, mitkä me saimme siinä kompromississa pidettyä. Koska nyt on monille epäselvää se, että olemmeko me antaneet kaikessa periksi vai olemmeko me saavuttaneet jotain. Et kyllä meidän täytyy pystyä se kertomaan, ei kukaan voi muuten meihin luottaa. Kiitos, Riku. Perussuomalaisten täytyy mennä suomalaisten etu edellä. Kylmänviileesti. Riippumatta siitä, mitä maailmalla tapahtuu, niin suomalaisten etua pitää ajaa eteenpäin. Tämä tekee meistä sen poikkeuksellisin näihin vanhoihin, muun muassa työväenriistopuolueisiin, demareihin ja vasemmistoon. Ja mä nostan esille sen pienet, siis pienituloiset ja vähäosaiset suomalaiset, jotka mun mielestäni kuuluu perussuomalaisuuteen. Ei perussuomalaisuuteen, vaan perussuomalaisten siipien alle, joiden asiaa meidän pitää alkaa edistämään. Joku väitti minulle, että meitä äänestää keskituloinen heteromies. Ei pidä paikkaansa. Se luokka äänestää jotain aivan muuta, muun muassa ruskeistoa. Ja sitten taas kun mennään siitä ylöspäin, niin... Mikä on ruskeisto? Ruskeisto on vihervasemmisto. Aha, kun sä puhut siitä, mä en ole ikinä kysynyt. Se on lanseerattu vuosi sitten. No. Ruskea politiikassa yleensä viittaa myös vähän muihin asioihin. Kiitoksia. Ja. Joo, mun mielestä Riku tuossa oikein hienosti ja vähän niitä omiakin ajatuksia toi mukaan, että meillä on tosiaan, me erotutaan demareista sillä tiukalla maahanmuuttopolitiikalla, koska itsekin myös näen, että meidän pitää olla pieni- ja keskituloisten asialla. Paremmin osaaminen pitää saada esiin, että mitä meillä löytyy osaamista ja sitä kautta me saadaan myöskin sitä mainetta esiin. Mainetta parannettua, mikä on olennaisen tärkeää, koska ei ihmiset halua äänestää sellaista puoletta. Se on yksi merkittävimmistä tekijöistä siihen, kun ihmiset miettii siellä vaaliluukulla, että ketä äänestää. Että perussuomalaista, jos sillä on huono maine, niin se vaikuttaa valitettavasti siihen. Maine paremmaksi. Sampo, onko mahdollista ylipäätänsä hallituksessa, kun ollaan hallituksessa, niin tehdä sellaista politiikkaa, mitä tässä edellä olijat vaatii? Kyllä me on tehty Suomen historian perussuomalaisista politiikkaa tähän asti, ja se tulee olemaan sitä vielä enemmän tämän loppuvaalikauden ajan. Me on myös saatu Suomen talous kääntymään, mikä on aivan jo yksistään niin kuin tälle hallituksella aivan merkittävä, siis tähtitieteellisen merkittävä asia. Mutta kun kysyttiin alun perin, että miten me erotumme muista puolueista, niin hallituskumppaneista kuin muista, niin olemalla suoraselkeästi sitä, mitä me olemme, kansallismielisiä. Me laitamme aina Suomen ja suomalaisten edun ensin. Ja se pitää näkyä kaikessa meidän politiikassa, ja se pitää näkyä meidän poliittisessa ohjelmissa.
Me halutaan, että tulonsiirrot ulkomaille seis. Me halutaan, että hallitsematon maahanmuutto seis. Me halutaan, että liittovaltiokehitys seis. Me rohkeasti uudistetaan kyllä tätä maata, mutta me ei käperrytä mihinkään sisäänpäin, eikä olla millään tapaa vihamielisiä kellekään. Me rakastamme omaa maatamme. Me haluamme laittaa sen suojelemisen ja Suomen edun puolustamisen edelle, koska kukaan muu ja mikään muu maa ei sitä tee. Ja me turvaamme nimenomaan sen tavallisen suomalaisen hyvän elämän. Kiitos. Ja sitten siellä oli, joo, ole hyvä. Joo, kiitos. Olen Toni Ahva, perussuomalaisten nuorten ensimmäinen varapuheenjohtaja. Ja perussuomalaiset nuoret julkaisi tällä viikolla tavoiteohjelman, jossa määritellään 18 tavoitetta tälle puolueelle vuoteen 2020 mennessä. Ja yksi näistä tavoitteista on valtiollisen kehitysavun lakkauttaminen, ja se korvattaisi vapaaehtoisella ylimääräisellä kehitysapumaksulla, joka merkittäisi veroilmoitukseen. Ja sen lisäksi nuorisojärjestö ajaa myös sitä, että toisena kohtana veroilmoitukseen voisi merkitä rahaa vapaaehtoiseen maanpuolustustyöhön, jolloin ihmiset sais valita, että haluaako ne antaa rahoitusta maanpuolustukseen vai kehitysapuun. Mitä mieltä olette tästä? Kiitos. Kuka haluaa aloittaa? Jos. No entisenä opiskelijana muistan sen, että kun maksettiin ylioppilaskunnan jäsenmaksua, niin siinä oli mahdollista ruksia tämä vapaaehtoinen kehitysyhteistyömaksu. Ja minun mielestäni se olisi hyvä periaate rahoittaa kehitysapu. Maanpuolustuksesta en ole täysin samaa mieltä, koska niin kuin olen aiemmin sanonut, niin julkisella vallalla on mielestäni perustehtävät ja sekundääriset tehtävät. Ja yksi perustehtävistä minun mielestäni on sisäisen ja ulkoisen turvallisuuden takaaminen, jotta ihmiset voivat elää vapaasti omaa elämäänsä Suomessa. Joten mielestäni tällaista vaihtoehtoa ei kuitenkaan pitäisi antaa. Ymmärsi kansalainen sitä tai ei, niin maanpuolustus palvelee myös hänen asiaansa. Joo, mä ymmärsin tämän kysymyksen kyllä, mutta minun mielestäni, kun meillä on reserviin perustuva maanpuolustus, niin silloin myös reserviläistoiminta, sen pitäisi kuulua julkisen rahoituksen piiriin. Leena. No, itse olen myös sitä mieltä, että maan sisäinen ja ulkoinen turvallisuus on ihan ykköstehtäviä. Totta kai meillä pitää olla siihen riittävät resurssit. Ja ymmärsin näin, että voitaisiin kerätä johonkin kohteisiin ylimääräistä rahaa. Ei minulla sitä mitään vastaa ole, mutta se ei saa olla mitenkään pois siitä perusrahoituksesta. Se on niin kuin mun mielestä täysin selvä. Tämä kehitysapuidea voi olla ihan hyvä, koska mä olen käynyt tämmöistä keskustelua monien kanssa. Siitä esimerkiksi, kun toiset puolueet haluavat lisätä maahanmuuttoa, niin jotenkin tulee mieleen, että jos vaikka rahoittaisivat sen nykyisenkin maahanmuuton, niin voi olla, että se halukkuus vähän vähenisi. Tietysti se voisi olla vähän byrokraattista, mutta on aina helppo haluta asioita silloin, kun tietyllä tavalla ne menee jostain isosta epämääräisestä kassasta. Mutta ihan mielenkiintoinen asia silloin, kun rahoitetaan niin sanotusti muiden maiden ongelmia ja asioita, että se voisi olla enemmän vapaaehtoisuuspohjalta. Mutta tämä maanpuolustus on mun mielestä sellainen asia, että en turvallisuudesta halua tinkiä ja jättää sitä vapaaehtoisuuden varaa. Kiitoksia. Riku. Joo, en ole perehtynyt sen listaa. Toivon mukaan siellä on myöskin, että voi ruksia semmoisen kohdan, missä haluaa maksaa yleveroa tai ylemaksua. Mä vastaan vielä tuohon äskeiseen, niin se on ihan hyvä. Kehitysapu pitää nollata, se ei johda mihinkään. Onko se maksu vapaaehtoinen, se on toinen. Pitääkö me sitäkään rahaa antaa sinne vai käytetäänkö se Suomen kehittämiseen sekin raha? Se on toinen vaihtoehto. Maanpuolustukseen mun puolestani jokainen saa sijoittaa niin paljon haluaa. On se sitten vapaaehtoisena maksuna, kaikkihan me maksamme sitä osana veroina, mutta jos siihen halutaan lisää antaa, niin sinne vaan. Ei valtion kassa ole loputon. Jos sä haluat maksaa 110% veroja palkasta, niin anna mennä, kyllä se riittää. Ei. Riittää se. Kato, kun otetaan säästöistä loput. Vero. No, se on mun mielestä ollut jo muutama vuosi sitten aikaisemmin tästä, ja keskusteltiin tästä, että jos olisi se ruksi siellä veroilmoitukseen voisi laittaa, että se on ajatuksena jo silloin viehätti, että olisiko se sitten vähän, kun meillä on nyt perustulokokeilu, niin olisi sellainen kehitysapukokeilu, että se olisi ainakin silleen mielenkiintoista nähdä, että kuinka paljon niitä oikeita todellisia vapaaehtoisia sitten löytyisi. Sitten tämä vapaaehtoiseen maahanpuolustustyöhön lisärahoitusta. No, kun tiedetään, että kuitenkin tämä vieläkin tämä Suomen taloudellinen tilanne on vaikea olla siihen. Tiedän, miten arvokasta se on. Itse olin hirveän ylpeä, sain
hopeisen ansiomitalin vapaaehtoisesta maanpuolustustyöstä viime joulukuussa. Kehitysapu vielä haluaisin sanoa sen, että meidän pitää muistaa, me nähdään nyt se vaikutus, kun on erilaisia ongelmia pitkin maailmaa, niin kehitysavulla ja siviilikriisinhallinnan ja kriisinhallinnan vaikutetaan kuitenkin niihin juurisyihin, että en mä kyllä sitä täysin tyystin kyllä poistaisi. Mutta vaikutusten arviointi, sen mä haluan sanoa, että se on tärkeää, se pitää mennä oikeaan kohteeseen ja tuoda tuloksia. Niin poistamista kai nuorisojärjestökään ei ehdota, vaan yksityistämistä, ikään kuin vapaaehtoistamista. Ja tätä olen itsekin tuonut esiin, ja myös perussuomalaisillahan on tämä kehitysapumalli ollut jo ohjelmissa, missä hyvin pitkälti vapaaehtoistaisesti taistettaisiin tai yksityistettäisiin sitten kehitysapu, mitä tosiaan itsekin olen ehdottanut ihan julkisesti. Ja mikä se filosofia siinä taustalla on se, että kuten Putkosen avauspuheenvuorossa, että me laitamme Suomen ja suomalaiset ja suomalaisen veronmaksajan aina ensin. Ja jos aikaa ja rahaa jää, niin sitten parannamme maailmaa. Ja tämän olen ehkä tieteellisemmin muotoillut joskus siten, että valtio ei omista meitä, ei veronmaksajina eikä muutenkaan. Valtio ei omista meidän omaisuutta. Jos valtio pakko verottaa meitä, niin sillä ei minun mielestäni ole moraalista oikeutta lähettää niitä rahoja, jotka meiltä on pakko verotettu, niin ulkomaille tulonsiirtona, vaan ne rahat on kerätty meitä itseämme varten, ja me odotamme saavamme jotain vastinetta. Sitten jos halutaan tulonsiirtoja ulkomaille, niin silloin se on sitten jokaisen veronmaksajan kautta kansalaisen oma päätös. Joo, kiitoksia sen verran Nuorisoliitolle, että on hyvä juttu, että te muistutatte emopuoluetta 2011-2015 annetuista vaalilupauksista, jossa tismalleen kirjoitettiin juuri näin, että siirrytään täysin vapaaehtoisuuteen. Täällä oli jollakin pyydetty puheenvuoro. Siellä ole hyvä. Joo, Olavi Niemi Vihti. Semmoista asiasta, kun oli juuri puhetta tästä niin kuin jäsenistön ja äänestäjien hankkimisesta. Nyt tänä vuonnahan on ollut hirveä tunku, siis jäseniksikin johtuen siitä, että nyt ensimmäisen kerran oikeastaan pääsee äänestämään puheenjohtajaa. Nyt on kuitenkin käynyt ilmi se, että on hylkäyksiä tullut hirmu paljon ja toisaalta ei ole ehditty käsittelemään, ainakin näin on ilmoitettu, että ei ole ehditty käsittelemään hakemuksia. Ja Jyväskylästä jää siis satamäärin porukkaa pois, jotka olisi halunnut päästä sinne. Ja nyt mä niin kuin kaikilta näiltä ehdokkailta edellyttäisin, että tulekoon kuka vaan valituksi, niin tämä tutkitaan, miksi näin pääsi käymään. Eikö olisi voitu kokouksia pitää enemmän, että kaikki hakemukset olisi ehditty käsittelemään ja porukka olisi päässyt sinne. Tässä on tosi paljon pettyneitä ihmisiä nyt niin kuin jäänyt tässä. Tämä oli mun Sä esitit, että ovatko ehdokkaat valmiit siihen, että jos tulevat puheenjohtajaksi, niin tutkitaan tämä historia. Nimenomaan tästä on. Käsi pystyy, ketkä olette valmiit siihen. Eli tämä läpivalaistaan, kuten olet esittänyt. Sitten oli siellä, kellä oli? Aha. Kiitoksia. Mä oon Tiina Ahva, perussuomalaisten nuorten toinen varapuheenjohtaja. Ensinnäkin kiitos teille, koska mä oon katsonut näitä kaikkia paneeleita ja musta tuntuu, että te olette kyllä tehneet oman aatteenne ja arvopohjanne hyvin selväksi, mikä on hyvä meitä kaikki äänestäjiä ajatellen. Mutta politiikassa on vielä toinenkin puoli. Ja koska te olette suurin osa teistä ihan kansanedustaja- tai meppitason kokeneita konkareita, niin kysyisin, että mitä te olette saaneet politiikassa aikaan? Eli mitä tekoja teillä on sen katteeksi, kun te puhutte aatteestanne ja arvostanne? Mikä on teille itse kullekin henkilökohtaisesti isoin, hienoin asia, mitä olette politiikassa omin käsin olleet tekemässä? Kiitos. Muistakaa, on vain minuutti aikaa. Kuka aloittaa? No niin, Riku aloittaa ensin. Aloitan tähän kohtaan. Siis en ole kansanedustaja enkä meppi, jota siinä on vähän vaikeampi löytää. Syyt löytyy ehkä saavutuksen paikallistasolta paremmin. Vastaanottokeskuksen poistuminen paikkakunnalta on yksi hyvä esimerkki. Ja kyllä se mun mielestä on vetänyt ihan hyvin tämän kiertueen myös. Minä kiitän. Seuraava, kuka haluaa? Leena. No en voi sanoa, että on mikään kokenut konkari, on tehnyt kyllä mittavan työuran muualla, mutta vähemmän aikaa politiikassa. Totta kai on ollut tosi tyytyväinen siitä, että on saanut olla tekemässä Hyvinkäällä 2 kertaa suurta vaalivoittoa ja on saanut tosi hyvän äänimäärän siellä, eli minuun luotetaan, käyn paljon toreilla, puhun sosiaalisissa mediassa, kirjoitan, olen läsnä.
Ja tietysti niin kuin eduskunnassa, valiokunnissa ja salissa pidän jatkuvasti siitä, katson niiden esitysten perään, jotta ne menevät niin kuin me olemme toivoneet, että sinne ei tule mitään esimerkiksi kokoomuksen hapatusta, jos sanoisin näin, työ- ja tasa-arvovaliokunnassa siellä kyllä saattaa tulla, jos ei ole tarkkana. Helsingin Sanomat julkaisi viime syksynä, en ollut itse edes huomannut, että on ollut yksi eduskunnan aktiivisimmista istuntosalissa, istun siellä ilta myöhään perustelemassa ja kyseenalaistamassa asioita, että ihan työtä tekemällä kyllä siihen pystyy vaikuttaa, kun se täytyy olla sitkeä, ei voi lähteä haluatko kotiin lepäämään, kyllä se on jäätävä töihin. Overa. Joo, kuulet tässä oikein kunnolla, kummilla tuli. Mä tosiaan kuntapolitiikalla olen tehnyt niin kuin tuota erilaisia valtuustoaloitteita, osa on mennyt läpi, osa on prosessissa vielä, mutta etenemässä. Hallitusohjelmaan saatiin heti sinne kirjaus jo siitä, mitä mä oon itse tehnyt, maastakarkoitusesityksiä. Kun aina välillä, mä kuulen aina välillä sanoa, että milloin mä oon suvakin perussuoja, milloin mitä tahansa, mutta on ainoa, joka on oikeasti karkottanut niitä ihmisiä, rikollisia pois Suomesta, ulkomaalaisia, niin maastakarkoitusprosessiin saatiin jo kirjaus siitä, että se nopeutetaan. Sitten on tehnyt erilaisia toimenpidealoitteita, lakialoitteita, ja sitten on taas tietyissä asioissa, koska fakta on se, että parhaiten saadaan asiat läpi, nyt kun ollaan hallituspuoleena, niin keskustellaan sinne ministeriöön suoraan, että sitä kautta on tehnyt tosi paljon työtä, mutta tosiaan Espoossa olen ollut hyvin, hyvin aktiivinen valtuutettu. Sampo. Niin, tämä on semmoinen poliitikolle, varsinkin silloin kun olin Euroopan parlamentissa, välillä vähän kiusallinen kysymys, että kun tätä kysyttiin, niin oli vaikea keksiä mitään, mitä olisi Euroopan parlamentissa ikinä sellaista kovin merkittävää saatu aikaa, mutta otan sen takia näitä täältä kansalliselta puolelta, koska Euroopan parlamentissa jouduin aina äänestämään kaikkia suuria päätöksiä vastaan ja aina hävisin jostain kumman syystä. Mutta täällä, sitten kun me ollaan oltu hallitusvastuussa, niin kyllä meillä on asioita, mitä voimme osoittaa. Näitä ei kukaan tee yksin, mutta semmoisia asioita, missä olen ollut meidän pääneuvottelija, niin on ollut tämä 80-kohtainen turvapaikkapoliittinen toimenpideohjelma siinä ryhmän ja oikeastaan puolueen mandaatilla. Sitten tässä pakkoruotsikokeilussa olin sekä sen ideoija silloin, että se saatiin hallitusohjelmaan, että meidän neuvottelija siinä. Ja sitten tämä hallitusohjelman EU-osio, joka nimenomaan torjuu hyvin päättävästi ensi kertaa liittovaltiokehityksen ja integraation kaikilla aloilla, niin olin siinä myös meidän neuvottelijamme. Mutta todella mitään näitä ei tehdä yksin, vaan meistä ei kukaan niin kuin yksilöurheilulla pääse niihin paikkoihin, missä näistä päätetään, vaan se on puolueen yhteistä menestystä silloin, kun näihin päästään vaikuttaa. Okei. Joo, tämä on tosiaan poliitikkojen lempikysymys, koska politiikka ei toimi sillä tavalla, että yksittäinen ihminen muuttaa siellä maailmaa. Ja uskoisin, että mulla on ollut tietty rooli siinä, että maahanmuutosta on tullut poliittinen kysymys ja keskustelun aihe Suomessa viimeisen 10-15 vuoden aikana. Yksittäisiä hetkiä, joista on tullut hyvä mieli ja semmoinen, että on onnistunut jossain, oli EU:n ampuma-asedirektiivi, jota valmisteltiin viimeiset 2 vuotta, jossa olin melko keskeisessä roolissa tyrmäämässä komission alkuperäistä äärimmäistä ehdotusta. Kunnallispolitiikasta muistan, että olin hyvin keskeisessä roolissa, kun kaupunginjohtajien itselleen junailemat härskit palkankorotushankkeet kaadettiin 3 vuotta sitten. Kiitoksia. Nyt mä annan vielä 4 kysymystä, joista täällä on herralla 1, rouvalla siellä, jolla on mikrofoni, herralla siellä 1. Ja nämä on jo ennakkoon pyydetty niille, jotka ovat jo käyttäneet, en anna. Ja sitten Järviradio haluaa Järviradion kuuntelija kysyä vielä 1 kysymyksen, ja se tulee niin kuin loppuun. Ole hyvä sinä. Kimmo Pirkkala Nurmijärveltä, hyvää päivää. Tässä paneelissakin on muutamaan otteeseen keskusteltu maahanmuuton kustannuksista. Onko se 2, 3, 4 miljardia, kuinka paljon se meille maksaa. Mutta koskaan me ei oikeastaan olla päästy konkreettisten lukujen tasolle, ja maahanmuutto sellaisenaan onkin varmaan niin iso ähkäpalikka, ettei siitä yhtä lukua pystykään sanomaan, mutta selvitystä kuitenkin on toivottu pitkään, ja se toisi varmaan laatua tähän maahanmuuttokeskusteluun, niin yksinkertaistetaan tätä kysymystä siihen, että mitä meille maksaa asumisperusteinen, eli lainausmerkeissä globaali sosiaaliturva. Olisitteko perussuomalaisten puheenjohtajana valmis ajamaan tämän asian selvittämistä, ja millä tavalla? Okei, kuka haluaa aloittaa? Jussi.
Joo, näistä maahanmuuton kustannuksista on puhuttu tosi paljon niin kauan kuin minä olen politiikassa ollut, ja minusta vie tätä keskustelua hiukan harha teille. Minun mielestäni on täysin yhdentekevää, maksaako maahanmuutto meille 1 miljardin, 2 miljardia vai 3 miljardia. Mikä tahansa luku on täysin sietämätön. Meidän pitää pyrkiä sellaiseen maahanmuuttopolitiikkaan, joka ei tuota Suomelle tappiota, koska mitä tahansa tappiota se tuottaa, 1 miljardin, 2 tai 3, me joudumme rahoittamaan sen jollain tavalla, ja se on jostakin pois. Kiitoksia. Sitten. Joo, kiitos kysyjälle. Tämä on ikuisuuskysymys, ja varmaan todellisia lukuja me ei tulla koskaan saamaan. Ainakin itse Hyvinkäällä on sen huomannut, kun tiedustelemme maahanmuuton kustannuksia, niin kunta vastaa, että me saamme täysimääräisen korvauksen valtiolta. Valtiohan ei ole siis, että ne eivät tipu taivaasta, vaan meidän omista verovaroistamme. Sellainen maahanmuutto, jos on tervetullut, jossa ihminen tulee tänne töihin tekemään työtä ja elättää itsensä, se on tosi asia, että kun me yritämme kotouttaa ihmisiä, jotka eivät työllisty, niin he maksavat meille jatkuvasti lisää ja lisää. Eli se summa on liikaa, koska meillä on tällä hetkellä huoltosuhdeongelma ja se ei tule ratkaisemaan sitä mitenkään. Että totta kai sitä voidaan selvittää, mutta en tiedä sitten, mitä iloa siitä luvusta on. Se on paljon ja varmaan kukaan ei sitä tarkkaa määrää pysty koskaan laskemaan. Siinä on niin paljon semmoisia kuluja, vaikka kirjastossa käyntiin, en nyt osaa, tämä nyt oli ihan tästä heitetty, että eihän, lasketaanko sitä vai eikö sitä lasketa, ja miten niitä palveluita käytetään. Riikka. Joo, sen verran voisin sanoa tähän, että siis meillähän on hyvin monia instansseja, jotka on laskenut näitä maahanmuuton kustannuksia. Meillä on kyllä erilaista, aika hyvätkin tiedot. Toinen asia, miten se vaikuttaa politiikkaan ja päätöksiin, ja halutaanko niistä luvuista lukuihin edes puuttua. Esimerkiksi nyt tässä aikaisemmin, kun mainitsin, että Suomen Perustalta on ilmestymässä ensi viikolla professorin tekemä teos. Katsokaa vain, niin se yritetään häivyttää johonkin. Eivät ole vastaamassa kokoomuslaiset, eivät liberalaiset, eivät vasemmistolaiset. Kukaan ei vastaa siihen yhtään mitään, vaikka kyseessä on aika validi tutkimus. Kiitoksia. Riku. Minäpäs heidän tähän kohtaan, että maahanmuutto ei maksa meille mitään. Ja syy on siinä, että maahanmuuttajalla on mukana jotain muutakin kuin keksitty tarina ja matkapuhelin. Eli maahanmuuttajat ovat tervetulleita, jos ne tulee tänne töihin, koska maahanmuuttajalla on luultavasti asunto hankittuna, työpaikka valmiina ja muuttokuorma, kun se tulee. Kuluja aiheuttaa, näetkö tänne tulee laittomasti tai jollain muulla hauskalla verukkeella lomailemaan. Niitä kuluja me ei tulla koskaan saamaan selville, koska niitä ei haluta selvittää. Siellä on niin paljon, on puhuttu, että on annettu selvitys, mihin kuluu näin paljon. Siihen päälle tulee vielä 3-kertainen määrä piilokuluja, mikä koostuu juuri Leenan mainitsemista kirjastokäynnistä sun muista. Kaikille täytyy pystyä laskea arvo, koska jos kirjastokäynti maksaa 10 senttiä, ne käy siellä 1 000 000 kertaa, niin oho, siinä menikin sitten jo 100 000. Ja näitä kun tulee, 100 000 potteja tulee paljon, niin se pallo vaan kasvaa ja kasvaa, kun näitä ei haluta selvittää, koska tämä on niin hemmetin suuri unelma. Kiitoksia, Veera. No, tietysti se ihanne olisi siinä, että maahanmuutosta tulisi meille lisätuloja. Siitä on jonkunlainen luonnos, olen itsekin nähty näistä kustannuksista, niin Suomessa etuuksiin menee tuollainen reilu 2 miljardia, josta sitten se maahanmuuttajan taustaisen osuus on 309 miljardia, oliko se nyt 2006 vuodelta, jo 309 miljoonaa. Meidän pitää sitten, se ei ole pelkästään taloudellinen kysymys, se on myöskin sitä, että mikä tuntuu oikein. Että mä tiedän, että meillä on eläkeläisiä, meillä on köyhyys ja syrjäytymisvaarassa noin yli 800 000 ihmistä. Niin kyllä se tuntui moraalisesti väärältä se, että tulee ihmisiä, jotka saa sitten kaikki ilmasi, eikä minkäänlaista vastuuta. Mä oon tiedustellut semmoistakin mahdollisuutta, että entäs jos laitettaisiin vähän niin kuin opintolainan tyyppinen juttu, että sun tulijan elämiseen, asuttamiseen, kaikkeen mennyt tämän verran rahaa, ja hän sitten olisi semmoinen porkkana siinä työllistyä ja maksaa sitä velkaa takaisin. Että sitä kautta tämä liittyy näihin vetovoimatekijöiden vähentämiseen, että sitten kun siitä oikeasti joutuisi maksamaan, niin kuin meidän eläkeläiset ovat maksaneet kaiken elämisen, asumisen ja no. Vuosikymmeniä. Kiitos, Sampo.
Joo, kyllä me tiedetään jonkin verran näistä maahanmuutokustannuksista, mutta sitä yhtä numeroa tosiaan, niin kuin totesit jo kysymyksessä, niin on todella vaikea tuottaa. Me tiedetään esimerkiksi nyt tämän turvapaikkakriisin yhteydessä, että 17 000 euroa maksaa sen yhden turvapaikanhakijan pelkkä elättäminen vastaanottokeskuksessa sen aikaa, kun se odottaa sitä päätöstä, riippumatta siitä, onko se sitten kielteinen lopulta se päätös, ja koko prosessi on ollut kaikkien osapuolten kannalta turha, paitsi että se on maksanut vielä lisäksi. Ja me tiedetään, mä oon tästä kirjoittanut blogin taannoin ihan konkreettisena numerona esimerkiksi, että talous- ja lisätalousarvioihin on tämän maahanmuuttokriisin aikana tehty yli 1 miljardi euroa lisäyksiä tämän turvapaikkakriisin takia, pelkästään vuonna 16 786 miljoonaa menolisäyksiä. Eli kyllä me tiedetään niin kuin mittaluokka jo, ainakin tämän yhden kriisin osalta. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin pitkäaikaisesti, niin yksi syrjäytynyt työelämän ulkopuolella oleva ihminen maksaa noin 1 miljoona euroa elinkaarensa aikana. Ja maahanmuuttajilla, nimenomaan turvapaikanhakijoilla, se on paljon yleisempää kuin kantaväestöllä. Kiitoksia. Sitten otetaan sieltä rouva ja vielä sen jälkeen yleisöstä siellä vaalea takki päällä oleva herra. Ja sitten tulee Järviradion kysymys ja siihen päätämme. Kiitos. Mun nimi on Anneli Granström ja mä olen Kirkkonummelta. Kysyisin teiltä kaikilta näiden viimeisten terrori-iskujen innoittamaan tämän kysymyksen, että mitä tehdä niille henkilöille, jotka ovat Suomesta lähteneet Syyriaan ja Lähi-itään taistelemaan Isiksen riveistä ja ovat nyt tulossa takaisin? Itse epäilen hyvin vahvasti, että he eivät ole kantasuomalaisia, mutta siitä olen varma, että he ovat ammatti-ihmisiä. Mitä tehdä heille? No niin, Riku aloittaa jo sitten. Riippumatta siitä, onko kyseessä minkä taustainen kantasuomalainen tai ei, niin raja kiinni, eikä ne pääse tämän maahan. Se on yksi kerta, että he ovat sinne halunneet lähteä, pysykööt siellä. Jussi. No niin kuin me nähtiin nyt näiden irakilaisveljesten osalta niin, tai kohdalla, niin on hyvin vaikea suomalaisessa oikeuslaitoksessa näyttää toteen, mitä on tapahtunut konfliktialueella. Moni Euroopan maa on omaksunut sen linjan tai omaksumassa sitä linjaa, että henkilöiltä evätään maahanpääsy ja heille mahdollisesti myönnetty kansalaisuus peruutetaan, ja näin minun mielestäni pitäisi toimia. Leena. En minäkään ottaisi sellaisia ihmisiä takaisin Suomeen, koska hehän ovat tulleet sieltä turvaan nimenomaan ja paineet tästä kyseisestä maasta ja kertovat usein, että tämä on se syy, miksi on tänne halunnut turvaa, mutta sitten kuitenkin lähtevät sinne takaisin taistelemaan. Tämä sotii kyllä suomalaisen oikeustajua vastaan. Ja meillä on todella vaikeuksia, kun meillä on meidän oma perustuslaki ja meillä on nämä kansainväliset ihmisoikeussopimukset ylipäätään palauttaa ihmisiä kotimaihinsa. Tämä irakilaisveljekset, mistä Jussi puhuin, on juuri tapaus, jossa on epäilty terroristisista teoista. No, en tiedä, ovatko he sitä tehneet. Tuomioistuimet on katsonut, että ei, mutta me emme voineet palauttaa heitä näiden sopimusten vuoksi ja Suomen perustuslain vuoksi. Ja nyt tilanne on se, että todennäköisesti nämä irakilaisveljekset saavat vielä täältä hyvin mittavat korvaukset siitä, että he ovat olleet pitkään niin sanotut koppikorvaukset ovat olleet vapautensa menettäneinä. No, asia saattaa mennä hovioikeuteen, että katsotaan mikä se tulos on, mutta tämähän on täysin niin kuin kaikkien oikeustajun vastassa, että sä tulet ulkomailta tänne, sinun luovutustasi vaaditaan Irakista ja lopputulos on se, että sinä saat 10 000 euroja rahaa, niin eihän tätä pysty kellekään selittämään. Ei. Kiitos. Ja Vera. Joo, tosiaankin oleskelulupa pois, jos on kansalaisuus, niin kansalaisuus pois. Että pitää muistaa, että meillä on jo nyt tällä hetkellä ulkomaalaislaki mahdollistaa sen, että jos tarvetta enää ei ole sille turvalle, niin se oleskelulupa voidaan perua. Ja sitä pitää, on tästä keskustelu tämän Migrin johtajan Vuorion kanssa, että meillä oli kokouskin siihen asiaankin liittyen. Rikosoikeudelliseen vastuuseen tietysti pitää henkilöt saattaa, mutta on aivan samaa mieltä, että jos ihminen on osoittanut jo sen, että hän näkee turvalliseksi mennä sinne, niin pysykö sitten siellä ja takaisin ei tarvitse tulla. Irakilaisjuttuun sanon, että se oli jo heti lähtökohtaisesti tiedossa se, että se näytön vaikeushan on, vaikka kuin tiedettäisiin se, mutta jos näyttö ei ole riittävää ja sitten kun siinä on kaksoisveljekset, niin se on vielä vaikeampi sanoa, että kuka on siinä kuvassa tai videolla ollut, että tämä oli odotettavissa tämä tuomio. Ja sitten se, että jos siitä todellakin saa korvauksia, miettikää mikä vetovoimatekijä se on näille kaikille terroristeille tulla Suomeen. Joo, kiitos. Sampo.
No niin, tässä meillä kaikilla on tiukka linja, se on päivän selvää, että me laitamme tässäkin Suomen turvallisuuden ensin ja suomalaisten. Jokainen on vastannut samansuuntaisesti ja olen tietenkin samaa mieltä. Muistutan myös, että hallitus on jo toiminut. Perussuomalaiset on tässä jo saaneet tavoitteitaan eteenpäin. Hallitus on kriminalisoinut matkustamisen ulkomaille terrorismirikoksen tekemiseksi ja näin pitää olla. Eli toinen sanoa, jos tullaan takaisin, niin silloin joko vangitaan tai mieluummin käännytetään. Mutta tästä on tärkeä asia ja tähän on jo reagoitu. Kiitoksia. Sitten herra sieltä. Yksi, kaksi kuuluu. Joo, mä olen Mikko Lahtiluoma ja täältä Helsingistä ja suurelle osalle tuttu ja varsinkin Sampo ja Ruoho tuntee minut nyt hyvin, koska mä olen ollut vaatimattomasti 20 vuotta, vähän reilu, eläkeläisten asialla ja sitä tulen olemaan vieläkin. Ja nyt sain tässä muutama päivä sitten kuulla varmuudella sen, että eläkkeitä ei voi nostaa. Ne on silloin kirjattu 20-30 vuotta sitten, mitä minullakin on tässä tätä aikaa jo kulunut, niin ne on se summa tänä päivänä voimassa. Vaikka kaikki, huomatkaa, kaikki maksut on noussut ja noussut, niin tässä on nyt oma lehmä ojassa ja on syvällä vielä. Tähän täytyy saada muutos. Ja ei tässä ole kysymys valtion rahoista, vaan suuri eläkeyhtiön varoista. Ne täytyy saada liikkeelle ne miljardit sieltä pois, koska minulla on ihan varmaa tietoa, kun on kavereita kuollut yli 10 kappaletta tässä muutaman vuoden aikana, ja ne on ollut yrittäjiä kaikki. Kysymys, nyt kysymys. Ja ne on sitten maksaneet näitä eläkkeitä, ja sitten ne on kuolleet jo aikoja sitten, ja niiden rahat on jäänyt sinne. Nyt ei voi sanoa, että siellä ei ole rahaa. Siellä on rahaa, vaikka kuinka paljon, kun se pistetään liikkeelle ja pistetään oikeaan paikkaan, mikä se kuuluu. Selvä. Tämä on kysymys. Tässä ei tullut kysymystä suoraan, mutta haluaako joku kommentoida teille tässä? Jaha, kaikki haluaa, mutta sitten todella lyhyesti, koska sitten vetään yksi. No niin, Leena. Tätä kansalaisaloitetta tästä eläkeindeksistä ja itse ehdotin ja olisin toivonut, että olisi aluksi palautettu se pieni- ja keskituloisille, että valiokunta olisi tehnyt tämän laskelman. Sitä ei tehty valiokunnassa. Tämä, jos seurasitte täysistuntoa, niin tämän siellä esitin ja toivoisin edelleen, että se voitaisiin katsoa pieni- ja keskituloisille, että mitä se maksaisi, voitaisiko me lähteä sieltä, koska se on totta, että jos rahat ei riitä elämiseen, niin ne ei kerta kaikkiaan riitä. Riku. Mulla on hyvin radikaalimpi ratkaisu. Alas ajetaan työeläkeyhtiöt, pannaan rahat kelantaa, jonka jälkeen siihen saadaan indeksejä mitä tahansa vapaasti, eikä se rahamme herrojen palkkoihin. Selvä. Sitten Veera. Joo, kiitos Rikulle tuosta ja kysyjälle myös kiitos siitä, että tuossa se näkee, että meillä sitä osaamista ja kokemusta on ja sitä pitää tuoda esille ja miettiä näitä ratkaisuja, miten perussuomalaisilla voidaan ajaa nimenomaan myöskin näitä eläkeläisten asioita. Vaikka aikaisemmin on sanottukin, että meillä on näitä keski-ikäiset miehet, jotka äänestää, jonain päivänä hekin on myös eläkeläisiä. Pitääkö heidän hypätä muualle sitten, jos ei voi enää perussuomalaisia kannattaa? Sampo. Näin on, ja Mikko on tehnyt, niin kuin sanoi, 20 vuotta töitä eläkeläisten eteen ja tekee varmasti vielä 20 vuotta tai enemmän sitä lisääkin. Meillä on eläkeläisten verotusta on laskettu tällä vaalikaudella ja takuueläkettä nostettu, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö tarkastella myös näitä työeläkkeitä, ja niitä voidaan uudistaa, kunhan ne uudistetaan oikeudenmukaisesti ylisukupolvien, eli huomioiden sitten järjestelmän kestävyys yli sukupolvien. Kiitos. Niin, vastaan hyvin yleisellä tasolla, että valtiovallan pitää harjoittaa sellaista talouspolitiikkaa ja muuta politiikkaa, että meillä on mahdollisuus huolehtia siitä, että ihmisillä on riittävä toimeentulo. En kuitenkaan mielelläni etenkään taitetun indeksin kohdalla lähde siihen tyypilliseen eläkepopulismiin, että vaalien alla joka ainoan puolueen, joka ainoa edustaja ilmoittaa vastustavansa taitettua indeksiä, ja sille ei koskaan tapahdu mitään. Mä yhtyisin tässä siihen, mitä Leena Meri sanoi, että voitaisiin kohdennetusti lähteä tarkastelemaan asiaa nimenomaan pienituloisten eläkeläisten osalta. Asia, joka on ollut paljon esillä viime päivinä ja
johon haluaa Järviradion kuuntelijat nyt selkeän vastauksen teiltä. Ja kysymys on, onko kokoomus puuttunut puheenjohtajan valintaan ja miten? Kuka haluaa aloittaa? Jussi, aloita se. Minusta on hyvin mielenkiintoista se, että kokoomus on viime aikoina jatkuvasti viestinyt perussuomalaisille demarian äänen kannattajan sivuilla siitä, ketä ei saa valita perussuomalaisten puheenjohtajaksi. En tiedä, mistä tämä johtuu, mutta ehkä tarkkaan ajatellen sosiaalidemokraattien lehti on kokoomukselle ihan oikea julkaisukanava. Leena. No kyllä aika mielenkiintoisen paljon, kun ottaa huomioon sen, että kuinka vähän esimerkiksi meiltä kyseltiin silloin, kun oli kokoomuksen puheenjohtajavaali. Ei kukaan käynyt ainakaan minulta kysymässä, että mitä mieltä minä olen, ketä sinne pitäisi valita, eikä minua se edes kiinnosta, mutta voisipa sitä niinkin ajatella ehkäpä, että se henkilö pitäisi valita, ketä he eivät halua. Kiitos. Riku. Mihin me tarvitsemme tässä maassa sellaista takiaispuoluetta kuin kokoomus? Okei. Veera. No, kokoomus on mielenkiintoista. Tietysti ne on ollut aina jostain itselleni vielä selvittämättömästä syystä, niin kuin ollut Jussi Hallon valintaa vastaan. Nyt ne on kuitenkin viime aikoina suuttunut Sampo Terhoon näistä EU-jäsen kansanäänestysaloitteista. En mä usko, että ne pystyy tietenkään mitenkään vaikuttaa meidän juttuja. Kokoomus ajaa rikkaiden asiaa. Se erottaa meidät perussuomalaiset ja kokoomus. Niin, mitä sanottavaa, kellä tahansa ulkopuolisella onkin meidän puheenjohtajan valintaan ollut, niin se ei tähän nyt vaikuta millään tapaa. Viikon päästä jäsenet ovat valinneet tälle puolueelle juuri sen puheenjohtajan, jonka haluavat. Ja haluaisin muistuttaa, että sitten siitä ihan hetken päästä on vihreillä tämmöinen samanlainen vaali, niin kyllähän me varmasti näemme samanlaisia otsikoita lehdissä, että suokysymys jakaa puoluetta, mitä jos Touko voittaa, hajoaako eduskuntaryhmä? Niin, ne tekee suohon varmaan ojan keskelle. Kiitoksia kaikille teille, jotka olette olleet täällä tänään. Kiitoksia teille kaikille, jotka olette seuranneet netin kautta ja Järviradion kautta. Tätä istutaan vielä vähän aikaa alas. Ihan rauhassa sivistyneesti lähdetään pois. Muistakaa se, että tästä tasan viikon päästä on ensinnäkin kaikki, jotka ovat olleet puoluekokouksessa, nukkuneet hyvin, mutta lyhyesti yön uuden puheenjohtajan valtikan alla. Ja kohta, sanotaanko 10-15 minuutin kuluttua tästä vuorokausi eteenpäin, uusi puheenjohtaja pitää oman ensimmäisen linjapuheensa. Se on joku heistä, se me kaikki tiedämme. Tulkaa mukaan. Tulkaa äänestämään, te olette nyt tutustuneet näihin. Kiitoksia kaikille ja hyvää kesää. Työmiehen tuumaustunnille palataan sitten elokuussa. Kiitos.